Tervetuloa seuraamme tässä Kari Lajunen Puhetta Vaasasta Facebook-osio. Paikka on Alahärmä ja täällä on tulossa melko suuri joukkovoiman näyttö. Nämä tiedot on nyt vielä vahvistamattomia, mutta se on sen takia, että Alahärmä otti aikanaan maahanmuuttajia kouluttaakseen heitä yhteiskuntaan. Nyt kävi niin, että yksi maahanmuuttajista sylkäisi suomalaista koulutyttöä naamalle, josta alkoi tapahtumasarja, jota täällä olemme nyt seuraamassa. Täällä muun muassa Yleisradio haastattelee tuolla parasta aikaa yhtä henkilöä, ja tässä mun takana on toinen henkilö näköjään kameran kanssa, että tästä tulee aikamoinen tapahtuma. Siellä on yksi henkilö, Impi Vaara, näköjään nyt paikalla. Mä selostan tätä nyt kuitenkin, koska vaikka ei ole muita kuin yksi katsoja, koska tämähän voi katsoa sitten myöhemmin kuitenkin ja saadaan sitten jo lähetys aikaiseksi. No tää sylkäisy, josta tämä sitten lähti liikkeelle. Mä käännän tän kameran, jos mä nyt saan sen käännettyä, että miksi mä saan sitä käännettyä tuolla. Eli kun oli tullut tällainen tapaus, että maahanmuuttajaoppilas siis sylkäisi ja sen jälkeen siitä tietysti protestoitiin ja siitä syntyi tappelu ja sen seurauksena oppilaiden vanhemmat rupesivat kyselemään, että mitä oikein on tapahtunut. Sitten tuli kuvaan uudenlainen asia, eli tiedon pimitys. Rehtori antoi jonkinlaisen tiedotteen siitä, joka oli täysin ristiriidassa sitten varsinaiseen tiedotukseen, mikä on tullut tuolta ulkopuolelta. Rehtorin tiedotteessa kaksi henkilöä olisi nujakoinut pikkusen siellä, mutta tosiasiassa neljä henkilöä jo erotettiin. Rehtori ei myöskään tiennyt siinä vaiheessa, että ne olivat maahanmuuttajia, jotka sillä olivat aiheuttaneet sitä kahinaa. Neljä maahanmuuttajaa on nyt tällä hetkellä erotettu koulusta. Ja jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin vanhemmat ovat täällä sitä varten, että he huomasivat, että tuo tiedonanto on aivan puutteellinen. Niin he haluavat ilmeisesti nyt vähän parempaa tietoa, koska pelkäävät, että mitä muuta heiltä on pimitetty. Kyseessä on heidän omat lapsensa ja huoli on melko aiheellinen niin kuin sen ansiosta. Ja seurataan nyt hetken, kun tämä mun haastateltava taitaa nyt olla tässä Ylen haastattelussa. Tämä on ollut todella hankalaa saada tuolta kaupungin puolelta ketään kiinni tästä asiasta sitten. Käsitykseni mukaan soittoja noihin keskuksiin on tehty aika paljon, mutta niihin ei ole sitä vastaan. Kuka se oli, joka lupasi tulla mun haastatteluun? Oliko se Kari? Pasi. Onko se nyt tässä justiin Ylen haastattelussa vai? Ei. Tämä kehittyy. Missä Pasi nyt on? Hei, kuvaatko sä jollekin YouTube-tilille vai Ylelle? Joo, selvä, joo, sitten. Eli Yle kuvaa tätä myös, että tää saa aika lailla näkyvyyttä. Joo, eli alueuutiset on tuossa kyseessä.
tuo on selvästi Timo Retsven ja Annika Retsven. Toni. No mutta mä oon nähnyt monta kertaa tota videolla, mutta ei koskaan noin niinku muuten. Se kertoo, että sulla on huono makuohjelmia. Ja te Annika tässä, tää on tosi kaunis Annika. Tervetuloa mun striimiin, te on kunnia. Ei siinä tota, mä otan autoa eteenpäin, niin puretaan, pistetään tähän viereen. Joo. Mä haluan saman puolen Annikan kanssa, kun se on mahdollista. Hei. Kummalle puolelle? Siitä saitte. No joo, mutta se... Munkin pitäisi hommata tommonen jalusta. No tää on hyvä, kato se voi jättää tohon vaan ja sitten mennään itse kuvaan. Mites te tänne tulitte? Te ootte kaukaa, Turusta. No joo, lähdettiin tossa kahden jälkeen yöllä ajelemaan. Joo, mä oon kattonut paljon teillä niitä autovideoita. Kun te puhutte autossa, niin mä oon niitä kattonut paljon. Joo. Ja paljon niinku... saanut vinkkejä tähän striimaamiseen juuri teidän striimeistä. Mut joo, mun piti jonkun kanssa jutella tästä ennen kuin täällä tulee lisää väkeä. Tuo oli hauska nähdä. Eli oliko se sinä, joka lupasit mun kanssa jutella vähän? Mä muutama sanon. Joo. Eli tuota, täällä on nyt tulossa tää tämmönen joukkovoiman näyttäjä. Jos mä ymmärsin oikein, niin olette suurimmaksi osaksi oppilaiden vanhempia ja te protestoitte vähän tota, tai oikeastaan aika paljonkin sitä tiedonantoa vastaan, että te olette saaneet niin vähän tietoa asioista. Ymmärränkö oikein vai onko tässä jotain muuta kyseessä? Joo, siis tämähän on mennyt niin, että tavallaan viestit, joita ollaan saatu ja joita ollaan kuultu, niin ne on tullut tavallaan niin kuin semmoista kautta, että siellä ei ole ollut niin kuin koulun johto kertomassa näistä asioista. Ja ne asiat, mitä koulun johto on kertonut, ne ei ole ollut ihan, niin kuin, ihan sitä itseänsä, mitä on tapahtunut. Niin tätä asiaa me ollaan erityisesti vastaan, mutta vielä enemmän sitä, että meidän lasten turvallisuutta ei pystytä takaamaan. Aivan joo, se on siis vanhempien huoli lasten turvallisuudesta. Mä yritin saada koulun rehtoria kiinni ja soitinkin jopa hänelle, mutta hän kertoi, että hän ei voi jutella mun kanssa mistään, koska heillä sivistystoimen johtaja on se, joka hoitaa asioita. Ja soitin sitten sivistystoimen johtajalle ja hän oli sopivasti poissa, etten hän saanut häneltä minkäänlaista vastausta. Samanmoisen vastauksen saatiin mekin, että hän on tänään kolmeen asti kokouksissa ja yllättävää. Kyllä, niin työaikahan heillä taitaa loppua kolmelta, että oletettavasti saa kyllä kännykkänumeron, että kokeillaan soittaa, että jos saadaan tämä julistus annettua heille koulun johdollekin allekirjoitettuna, että jos tämä jotakin asioita muuttaisi. Julistuksen, eli minkälainen julistus teillä nyt on sitten tulossa? Se on siis suoraa tota niin vanhempien kirjoittamaa ja just tätä ajatusta siitä, että niin kuin ollaan tämän turvallisuuden takana, että halutaan lapsille niin kuin oikeasti turvallinen kouluympäristö. Eikä moni muukaan usko, että se onnistuu niin, että sinne tuodaan niin sanotusti alaikäisiä turvapaikanhakijoita, jotka ihan selkeästi kohtelee tyttöjä huonosti. Se ei sovi meille. Joo. Mulle on kerrottu, että sinne on tuotu aikuisia ihmisiä näiden koulutyttöjen, alaikäisten koulutyttöjen sekaan. Ja nämä aikuiset ihmiset tulee semmoisista maista, jossa pedofiiliakin on sallittu. Niin voiko tämmöinen olla mahdollista? Näköjään. Suomessa voi olla ihan mikä tahansa mahdollista. Mutta se, että oikeinhan tämä ei ole missään tapauksessa. Joo. Mä tuun sen takia lähelle, että saadaan ääni mukaan, koska se täytyy, ja siksi mä pidän myös kättä tässä. Mutta sä tunnut perääntymään koko aika. Joo. No joo, tota, minkälaista tilaisuutta tässä nyt te olette suunnitellut? Miten tämä etenee tästä eteenpäin? Eli tota, muutamalla sanalla aloitetaan tämä asia, kerrotaan miksi ollaan täällä ja toivotetaan ihmiset tervetulleeksi. Sitten sen jälkeen luetaan se julistus, jonka jokainen osallistuja saa halutessaan allekirjoittaa, jonka jälkeen se toimitetaan sitten, jos saadaan joskus tätä koulun johtoväkeä kiinni, niin toimitetaan heille. Ja toivotaan, että jollakin asialla on merkitystä, että ehkä tämä
ehkä tämä voisi toimia jopa semmoisena pienenä lumipaloefektinä, että kun joku tekee jotakin positiivista, niin sillä olisi seuraamuksia niin, että joku toinenkin uskaltaisi sen jälkeen, että ei ihmiset ei enää pelkää tuota, sitä niin sanottua rasistileimaa, minkä kanssa tässä ei ole mitään tekemistä edes koko asian kanssa. Joo, ja siellä tuli kysymys, että oliko se Toni Redsven, joka tuolla oli. Kyllä se oli Toni Redsven, joka tuolla takana oli. Ja sitten vielä, onneton unohdin, että mitä mun piti kysyä. Se on tämän suoran lähetyksen kurja puoli. Mutta mites sitten, onko pinnan alla kytennyt jo aikaisemmin, koska tämä tuli nyt tavallaan, niin voisi sanoa, että tämä tuli helposti yhdestä sylkäisystä. Tosin sylkäisyhän on Suomessa maailman vaarallisin juttu, edellinen sylkäisijä kuoli, että se nyt ei ole aivan pikkujuttu, mutta kuitenkin niin kuin näennäisesti pelkkä sylkäisy on tämän aiheuttaja, niin onko näin vai kytikö pinnan alla? Näin ollaan kuultu suoraan oppilailta, että tällaista naisia väheksyvää ja alentavaa kohtelua niin on tapahtunut aikaisemminkin. Että tämä ei ole todellakaan niin kuin ensimmäinen kerta, ei edes tässä koulussa. Puhumattakaan muista paikoista, missä, mutta mennyt. Tämä oli semmoinen asia, että tämä on lähellä meitä ja jostakin muutoksen pitää alkaa, miksei täältä. Aivan, joo. No joo, mä kiitän ja jatkan tässä seuraamista koko aika. Kiitos teille. Ja moni tuosta kysyi, että oliko siellä Toni Retsven tai Annika Retsven, niin kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä se olivat juuri ne, jotka tässä kuvassa kävivät. Ja tässä he ovat nyt, että jos haluatte sanoa terveisiä, niin nyt on hyvä mahdollisuus. Meidän kanavalla he ovat ensimmäisen kerran. Ja mä käytän taas tilaisuutta hyväksi ja olkaa kateellisia tässä näin. Kiitos. No joo, nyt mä voin vähän lukea tuolta tekstiä. Mä otan vähän taaksepäin. Riku Yli Härsilä on alahärmässä. Ja moro Paavo Pesusien, moro TP. Ja Impivaara. Impivaarahan on tulossa kuvaamaan tänne ihan kohta myös, että me tehdään yhteistyötä. Mä koitan saada hänen kameran eteen väkeä. Joo, hyvä Toni, Annika, joo. 12 katsojaa, se on ihan hyvä määrä. Ja väkeä tuntuu tulevan koko aika lisää. Joten me jäädään nyt taustalle seuraamaan. Saitte tuossa aika paljon tietoa sillä lailla, että pinnan alla oli kytenyt jo vähän pitempään ja nyt tässä protestoidaan nimenomaan sitä tiedonantoa vastaan. Oppilaiden vanhemmat saavat aivan erilaista tiedonantoa kuin mikä virallinen tiedonanto loppujen lopuksi on. Niin täällä niin halutaan antaa nyt viesti, että tästä ei tykätä. Mikä on päivän selvää, kyllä oppilaiden vanhemmat haluavat tietää mitä koulussa tapahtuu. Ja kello on nyt, se on varmaan puoli. Tässä, näen miten. Joo, noin 20:12 on kello, 12:00 tämä varsinaisesti alkaa. Joten odotellaan tässä Impivaaraa tulevaksi mukaan. Mä tuun röyhkeästi tähän väliin. Mä kuulin teidän sanoa, että olette Vaasasta. Oliko näin? Ei, puhuttiin vaan tämän lumiotta, joka on tullut Vaasasta. Jaha. Joo, no sitten meni ihan väärin. Joo. Hyvä näin. No, ootteko paikallisia? Ei olla paikallisia. Kurikasta ollaan, mutta kunhan näitä isovanhempia edustetaan, niin tultiin tänne kerta. Mahdoton tilanne, jos olisi vaikka omia lapsenlapsia sellaisessa koulussa, missä on näitä rikastuttajia vähän liikaa. Joo, aivan. Kunikas ei ole vielä lainkaan. Joo. No, meillä on paljon niitä kouluja ja lapsenlapsia. Niitä ollaan vähän aina huolissaan.
Joo, se on ihan ymmärtää. Pojan perheen tyttäret, niin ne on Tampereella, niin siellä on näitä maahanmuuttajien jälkikasvuja samassa koulussa. Joo. Tyttö valittaa, että kun on niin rauhatonta luokas, että ei saa kunnolla, ei ole rauhaa opiskella. Niin paljon sellaista niin sanottua, miksikä se sanookaan, mölisijöitä luokas, ettei saa, ei ole niin opiskellut rauhaa. Voimasuhteet on 11.6 mölisijöiden hyväksi. Joo. No täällähän on huhujen mukaan niin jopa aikuisia miehiä päästetty näiden alaikäisten koululaisten sekaan. Ja nämä aikuiset miehet, nämä tulevat maasta, jossa jopa pedofiilia on sallittu tai jopa suotuisaa. Niin mitä mieltä te olette, että ne ylipäätänsä on tuotu tänne koululaisten sekaan? Joo, turha tuota edes kysyäkään. Sehän on aivan älytöntä niitä tuoda sinne. Sehän on rikollista. Ja siitä on maan päättäjät on siitä vastuus. Joo. Eli yhdyttekö siihen, jos sanon, että ei kettu ole syyllinen, jos hänet päästetään kanatarhaan, vaan se, joka päästää ketun kanatarhaan? No joo, ainakin se on vastuus, se päästäjä. Kyllä. Joo, eihän kettu. Ne on tullut sieltä. Luontokappale. Meidän kanatarha on niin paljon kaukana, että ne olisi saanut pysyä omissa kanatarhoissansa. Niin. Joo, ei siinä ole mitään. Se on älytöntä. Ei voi ymmärtää, mikä logiikka siinä on, että niitä sinne laitetaan. Se on aivan jotenkin käsittämätöntä. Eihän suomalaisiakaan kriminaaleja, niin ne niitä laitettaisiin lasten kanssa maan kouluun. Se on hirvittävä meteli, jos siellä olisi joku entinen linnankunri niiden kanssa samalla luokalla. Ja nuosta ei tosiaan tiedä, kuka on terroristi ja kuka on joku sotilas ja, niin, varsinkin, ja kuka on rikollinen, kuka on linnasta päästetty rikollinen. Ei niistä kukaan ei tiedä. Ei kukaan ei tiedä niiden nimiä, kukaan ei tiedä niiden ikää todellisuudessa. Joo. Tässähän, kukaan ota selvää. Tässähän oli sylkäsy niin kuin semmoinen asia, joka pani liikkeelle tämän koko asian. Se voi tietysti siellä olla melko pieni teko, jos tulee maasta, jossa niin väkivaltaa saatetaan käyttää enemmän. Meillähän sylkäsy on tosi vaarallinen asia. Edellinen sylkäsijä kuoli. Se oli Jimmy Karttunen niin, Helsingissä. Nimenomaan tässä on meillä aika iso asia. Siitä voi lähteä henki kyllä helposti. Joo, niin sylkäsystä ei Suomessa tunnu selviävän ilman seuraamuksia. Ja tämä on, näyttää olevan nyt se seuraamus sieltä nimenomaan. Ne tuli vasta, minä saa naisten päälle syljeskellä. Niin, se voi kuulua kulttuuriin. Se kuuluu kulttuuriin, naisten syljeskeleminen täällä ei kuulu. Meidän pitäisi tietysti hyväksyä, kun se kuuluu kulttuuriin. Joo, mutta ilmeisesti te ette nyt tunnu hyväksyvän, koska te olette tänne tullut. No ei me nyt sitä ihan hyväksytä. Vaikka ei meillä ole mitään ongelmia ollut edes, mutta mun mielestä syöpä on sellainen tauti, joka pitää niin kuin hyvissä ajoin niin kuin huomata, että siitä voi parantua. Ei saa päästä liian pitkälle. Mun käsitykseni tästä asiasta. Joo. Kun meillä on hyviä vertailukohtia monista muista maista, kuinka siellä niissä on käynyt. Ja itse nämä omatkin nämä maat, niin kuin kaikki nämä Iran ja Irak, ja nämähän oli aikoinaan ihan 70-luvulla vielä melkein kuin länsimaita. Ja käypä siellä nyt katsomassa, minkä se islamisaatio on siellä johtanut. Joo. Ja Ruotsikin on jo alkaa olla aika tiukassa tilanteessa tänä päivänä. Jos me verrataan tätä kehitystä, Ruotsihan on lähes kuin kristallipallo meille, että voidaan seurata, että mitä tapahtuu, niin mitä teidän mielestä nyt on tässä niin kuin jatkossa tulossa niin kuin seuraavan vaikka 5 vuoden aikana, jos kehitystä ei saada muutettua? No, samaa kuin Ruotsissa, että me annetaan pikkuhiljaa myönnytyksiä näille, että me muutamme omia tapojamme ja nämä ei muuta pitää omia tapoja. Se on sitä se kotouttaminen. He vaatimukset kasvaa koko ajan. Kun saa yhden läpi, niin on seuraava vaatimus heti putkessa. Niinhän se on mennyt joka paikassa. Aivan. Se on nimenomaan vaatimuksia, ei ne ole mitään pyyntöjä, ne vaaditaan aina. Vaaditaan sitä, vaaditaan tätä, niin kuin nyt on jo vaadittu kaikenlaista. Esimerkiksi tämä lihapuoli on jo, että pannaan eri paikkaan lihat kaupassa ja koira pitäisi kieltää ja kaikkea tämän tyyppistä. Tämmöistä pientänyt ensin, mutta niitä voi tulla pahempiakin. Ja on tulos, että kun saadaan näitä pieniä läpi, niin sitten taas seuraavaan pikkuhiljaa isompia ja isompia vaatimuksia. Siirrytään niin pikkuhiljaa sitä. Niin sanotusti islamisoidutaan. Niin. Se on niin huomaamatta vähitellen, ettei sitä aina ihmiset edes huomaa ennen kuin sitten vasta, kun se on niin pitkällä, että se on myöhäistä. Aivan.
pahalle antaa pikkusorven, niin se vie koko käden. Se on vanha suomalainen sanonta. No joo, minä kiitän. Saatiin tässä mukavaa juttutuokio aikaiseksi. Ja tämä on semmoinen kuin Puhetta Vaasasta Facebook-osio. Ja täällä on nyt 14 katsojaa suorassa lähetyksessä, mutta tätä tulee katsomaan kahden päivän aikana 2000 ihmistä tai katsojaa. Haluatteko lähettää terveisiä? Joo, terveisiä täältä. Äärmän raitilta, joo. Paikkakuntalaisia ei olla, mutta eteläpohjalaisia kuitenkin. Joo, kiitoksia. Voi jotta, eikä joku pannut aggregaattia päälle, se pilaa tämän äänityksen kyllä. Kyllä, ja se oli vielä Toni, joka pani aggregaatin. No, ei voi. Se, saathan se aggregaatin pitää, mutta sä kyllä tiedät varmaan, että se häiritsee aika lailla ääntä. Joo, kunhan saadaan kahvia keiteltyä ja veikkaan, että se ei tohon teltalle hirveästi häiritse. Joo. Tota, saako kääntää pakoputken tonne päin, niin se vähän hiljentää. No. Aika hiljaisia silti aggregaateiksi ovat tällä. Joo, nyt kirmas. Toisesta päästä on. Joo. Se ääni tulee kuitenkin tänne päin, niin tää auttaa jo jonkin verran. Joo, enkä mä usko, että se niinku tolle puolelle enää kuuluu ja häiritsee. Joo. Miksi sulla pitää olla kaksi aggregaattia? Onko... Toinen on äänen toistolla. Just joo. Ja kunhan tuossa saadaan kahvit kato keiteltyä, niin sit voi vaikka sammuttaakin toisen, mutta... Joo. Tää pahimpaahan tää nyt saadaan Janosille kahvit. Joo, se on kyllä hyvä ajatus. Joo. Ja vinkkaa, kun on, tänne mähän näen kun on valmista, niin siitä saa ilmaiseksi vai? Kyllä, sitä ilmaiseksi on tarkoitus jakaa. No mutta, sehän sopii kuin intiaani kanoottiin. Joo. Kiitoksia. Nyt että saadaan vähän tää laajuus, täällä on koko aika lisää ja lisää väkeä. Mä menen vähän tänne kauemmas. Ja mitäs Impivaara, ootko sä kuinka kaukana jo paikalta? Mä en näe enää. Eto kaukana, joo. Otas, mikäs ei kuulu pahasti. Äidille terkkuja. Puhu kovempaa. Roni käyttää voimasanoja. Joo, mä toivon, ettei täällä käytetä voimasanoja. Eikä alapää viestejä. Sitten mä joudun pyytämään moderaattorin tähän paikalle. Nyt ei ole moderaattoria. Joo, ääntähän ei saada sitten lujemmalle, että se on koitettava tässä kuvausteknisesti vaan saada ääni mahdollisimman kovaksi. Mutta tuo Tonin aggregaatti oli kyllä vähän paha juttu. Mä tiedän kuinka se kuuluu täällä.
Lusikka. Mikä ihmeen lusikka? Mistä lusikasta Impivaara puhuu? Autoja täällä oli 3, kun mä tulin. Nyt täällä on 30. Ja katsojia on 9 näköjään. Ja uusille katsojille tiedoksi, niin tää on täällä Alahärmässä. Alahärmän yläkoulu. Ja siellä maahanmuuttajat aiheuttivat tilanteen, jonka takia täällä nyt on oppilaiden vanhemmat ja isovanhemmat. Molempia on täällä paikalla, koska tämähän on parhaaseen työaikaan, niin suurin osahan on joutunut jäämään töihin. Mutta että saadaan näin paljon väkeä työaikana, niin se on jo aika hyvin. Siellä sattui semmoinen tapahtuma ja oppilaiden vanhemmat huomasivat, että tiedotuksessa olisi rehtorilla mahdollisesti hyvä käydä vähän koulua, että tiedotuksessa tulisi paremmin asiat selvitettyä. Eli he eivät tosiasiassaan nyt oikein tiedä, että mitä heidän lasten koulussa tapahtuu, niin nyt halutaan näyttää, että halutaan vähän enemmän tietoa. Ja koska sitä ei muulla tavalla ole saatu, niin tämä on kansalaisten tapa. Suomessa hyvin harvinainen tapa, mutta kansalaisten tapa saada asioita eteenpäin. Eli näytetään niin sanotusti joukkovoimaa. Joukkovoimassa on se ilkeä puoli, että siellä on myös näitä äänestäjiä ja tiedetään viime vaaleissa eduskunnan ja kansanedustajien voimasuhteet muuttuivat aika rajustikin kansalaisten seurauksena, äänestäjien äänestyskäyttäytymisen seurauksena. Ja jos eivät virkamiehet osaa ymmärrä ottaa vakavasti kansalaisen mielipiteitä, niin siinä käy sillä lailla ilkeästi, että siinä tulee lähtö. Näin on käynyt ja ymmärrän kyllä koulun rehtoria. Tämä on nyt aika tukala tilanne, mutta tiedä sitten. Nythän me kuullaan vain oppilaiden vanhempien mielipide. Olisin mielelläni kuullut rehtoria, mutta hän sanoi, että sivistystoimenjohtaja hoitaa näitä asioita ja varmasti ties, ettei sivistystoimenjohtaja saa puhelimella kiinni sitten millään. Tää oletan näin. Joten enhän me saatu nyt sitten rehtorin mielipidettä tähän asiaan millään, että se nyt on rehtorinkin kannalta vähän huonompi asia, mutta toisaalta jos säännöt on noin, että se pitää sivistystoimenjohtajan kautta mennä, niin eihän hänkään sille mitään voi. Ja Impivaara, niin mä oon nyt tällännyt tän kameran niin, että sä tuut tuolta kameran takaa, mutta kerroppa jo, missä vaiheessa oot, ootko kuinka lähellä, minuutteina suunnilleen. Roni Ylihärsillä tuolla kertoo, että mitä te ootte mammuja vastaan. Tuskinpa näistä kukaan on mammuja vastaan mitenkään, vaan kyse on oikeastaan tuosta maahanmuuttopolitiikasta. No joo, tuolta nyt tuli yksi mielipide, mutta se nyt on yksi mielipide. Mitä mä oon nyt huomannut, niin yleinen käsitys on kuitenkin maahanmuuttopolitiikkaa vastaan, eli ei kettua pidetä syyllisenä, jos hänet päästetään kanatarhaan, vaan se on se, joka päästää ketun kanatarhaan, se on enemmänkin syyllinen. Näin mä oon ymmärtänyt ton asian olevan, mikä on mun mielestä kyllä ihan järkevää.
ei kettu syö kanoja, jos ei sitä päästetä kanatarhaan. Ja nyt niin täällä on luultavasti päästetty aikuisia miehiä alaikäisten koulutyttöjen sekaan. Kulttuurista, jossa pedofilia on täysin sallittua, niin jos ei siitä synny ongelmia, niin se olisi melkein epätodennäköisempää kuin että siitä syntyy. Ei uuden kulttuurin sääntöjä aivan noin vaan nopea. Tuskinpa siellä ensimmäisenä on mainostettu, että hei, pedofilia on täällä kiellettyä. Tuskin edes tietävät, mikä se asia on. Joten en mä pitä sitä maahanmuuttajia niin syyllisenä, vaan maahanmuuttopolitiikkaa. Ja tästähän on tullut tämä asia maahanmuuttokriittisyys. Maahanmuuttokriittinen sanahan lanseerattiin sen takia, että saataisiin nyt rasismi eriteltyä siitä, koska maahanmuuttokriittisyys arvostelee nimenomaan maahanmuuttopolitiikkaa eikä maahanmuuttajia. Ja näin ollen niin moni sanoo, että maahanmuuttokriittinen eli rasisti. Tosiasiassa lähes jokainen maahanmuuttaja on maahanmuuttokriittinen. Siksi tämmöinen sanonta maahanmuuttokriittinen eli rasisti, se on oikeastaan vessanpötöstä vedettävän asian arvoinen. Se on väärin sanottu. Maahanmuuttokriittinen ei ole rasisti. Rasisti on rasisti. Rasistille kelpaa myös kaikki. Rasistille kelpaa ne maahanmuuttajat. Maahanmuuttokriittiselle kelpaa vain maahanmuuttopolitiikan tekijä. Niin, Impivaara. Mä oon edelleen nyt laittanut. Jaa, katsotaanpas mitä täällä lukee. Mikä te ootte namuja vastaan? Namuja. No joo, eihän meillä ole mitään namuja vastaan. Ja Impivaaralla on minuutteja. Ja Roni Ylihärsillä jatkaa. Mikä luulet, että meidän vanhemmat ei tiedä, mitä meidän koululla tapahtuu? Jos ton nyt suomentais oikein, niin siitähän vanhemmat täällä nyt on ottamassa selvää. Et jos mä suomentaisin ton kysymyksen, että mitä luulette, mitä meidän vanhemmat ei tiedä, mitä koululla tapahtuu, niin ne ilmeisesti eivät tiedä paljon mitään. Ja pääsanomahan tässä on, tässä koko mielenilmaisussa, että saadaan parempi tiedotus aikaan, koska he eivät nyt tiedä, mitä siellä koulussa tapahtuu. Mä oon itse isä ja kyllä mä olin erittäin tarkka siitä, että minkälaisia opettajia siellä oli ja mitä koulussa tapahtui. Jos siellä olisi tullut tällainen tilanne, niin mä olisin varmasti yhtenä tuolla muiden joukossa, jos rehtori olisi tiedottanut noin, miten tiedotti. Sehän oli aivan puuta heinää, mitä rehtori tiedotti julkisesti. Siitä sai sen käsityksen, että kaksi koululaista nujakoi ja siinä kaikki. Loppujen lopuksi niin sieltä on erotettu 4 maahanmuuttajaa, taustaista henkilöä. Ja ainakin siinä on ollut se yksi koulutyttö, jota on sylkästy naamalle. Tekohan on Suomessa erittäin vaarallinen, mä siitä jo aikaisemmin sanoin. Edellinen sylkäsi ja kuoli. Eli Suomessa sylkäisystä naamalle ei selviä ilman seuraamuksia. Ja täällä niistä seuraamuksista nyt sitten selvitellään. Ja täällä on aina vaan lisää väkiä. Ainakin Yle oli tuossa ja sitten tässä on joku. Mä en tiedä mistä tämä on, onko tämä Ylestä, mutta ei, tää on tää sama kaveri, joka oli Helsingissä silloin aikanaan striimarina, jos mä nyt oikein tunnistan. Oikein hyvä toimittaja. Oikein hyvä. Toivottavasti se on se. Eli tuolla nyt ei striimata tolla vekottimella, vaan se menee luultavasti tiedostoon. Kannattaa katsoa, jos tuo tulee julkisesti nähtävällä. Toi on hyvä tyyppi. Kuvauksen kannalta tämä on
harmillista. Ilmeisesti me joudutaan kuvaamaan täysin aurinkoa vasten. Ja 30 katsojaa, se on mun striimien ennätys, että kiitoksia kaikille katsojille ja tekstatkaa, nyt mä pystyn niihin vastaamaan nyt kun mulla ei ole tuolla haastateltavaa ollenkaan, että tekstatkaa, kyselkää, mä vastaan. No niin, rauhoitutaanpas pikkuiset. Hetkinen, onko siellä jotain? Kummat otti enemmän osumaa matsissa? Tuo on mun mielestä sivuseikka. Joo. 10 akun virtaa 10%. Mitä ihmettä, mullahan pitäisi olla se kiinni virta lähteessä. Ei voi olla totta, että mun virtalähde ei muka toimi. Mitä helkkaria, mun virtalähde ei toimi. Tämä tarkoittaa sitä, että mun kuvaukset loppuu kohta. Ellen mä löydä autosta jotain. Mä lähden katsomaan autosta. Joo, mä löysin toisen virtalähden johdon. Kummat otti enemmän osumaa, siitä mä en vastaa ollenkaan. Roni, yritä ymmärtää, iso kokonaisuus. No niin, rauhoitutaanpas, joo. Sinä et edes tiedä koululla, tiedä mitään, kun et oo edes täällä koululla. Idmr. Niin, mene kotia. Eikö oo rahaa, jotta voi ostaa vara? Laita laturiin. Miksette ole siellä koululla, jossa kaikki tapahtuu? Tuskin rehtori sieltä lähtee kritiikkiä vastaanottamaan jonnekin hiekkakentälle kaukaisuuteen. Joo, mä oikein soitin rehtorille ja pyysin häntä juttelemaan mun kanssa, mutta rehtori sanoi, että sivistystoimenjohtaja hoitaa kaikki tällaiset asiat.
Ja varmaan hän tiesi, että sitten kun mä soitin sivistystoimenjohtajalle, niin hän ei vastannut puhelimeen. Kuulemma tilaisuuden järjestäjätkin kokeneet saman, se tuli tuolla aikaisemmin esille. Ja se olisi ollut todella hieno saada rehtorin näkemys, koska kaikilla asioilla on kaksi puolta. Ne eroaa joskus yllättävän paljon toisistaan. Ei, rehtori oli paikalla. Mä oon jutellut hänen kanssaan. Mä sain hänet puhelimeen. Ja nyt täällä alkaa olla, mitähän mä sanoisin tästä väestä. Olisiko 200? Senhän mä arvioin, mutta koko aika tuntuu tulevan lisää ja lisää. Ja Impivaara, sä voit muuten ajaa auton ihan tänne, ihan vaan kentälle. Täällä on tilaa, ei tarvitse jättää sinne portin ulkopuolelle, minkä mä jätin. Aha, nyt tulee ensimmäisiä kylttejä. Täällä tulee ensimmäinen sanoma, joten mä tunnistan myös sanoman tuojan. Mä oon nähnyt hänet kameralla joskus. Ei matuja Pohjanmaalle ja stop matujen väkivallalle. Mitä haluat näillä kylteillä sanoa? No, sitä haluan sanoa ensinnäkin, että terkut pääkaupunkiseudulta. Tää on ihan sairasta, mitä Suomessa tapahtuu. Et meidän niinku tytöt ja koululaiset on näitten aikuisten väkivaltaisten matumiesten armoilla. Tätä ei kukaan suomalainen voi hyväksyä. Ja ne, ketkä hyväksyvät, niin ne oikeasti oikeuttavat sen väkivallan, mitä ne mukamas vastustavat. Et tätä mä en missään tapauksessa tule ikimaailmassa hyväksymään. Ja sen takia mä näytän sulle vielä tämmösen kyltin. Joo. Joo. Ja sit mä näytän vielä sulle tällaisen kyltin. Joo, siellä tuli heti kommentteja, mutta en ota kantaa noihin kommentteihin. Täällä on jokaisella mahdollisuus sanoa, mitä haluaa. Myös sinulla siellä kommenteissa. Aivan, ja myös... joo. Mutta se, joka hyväksyy sen, että meidän koulut, mitkä tutkitusti on ollut maailman parhaita kouluja, meidän isänmaa, joka on ollut maailman turvallisimpia, parhaita maita lapsille kasvaa ja kehittyä, niin nyt tuodaan nämä kehitysmaalaisten väkivaltaiset tavat jopa meidän koululapsille. Se on todella siis sairasta politiikkaa meidän poliitikoilta. He haluavat tuhota Suomen suomalaisuuden ja Suomen kulttuurin. Ja sitä täällä ollaan puolustamassa. Joo, kiitos. Se oli nasevasti sanottu. Kyllä, juuri näin. Näin sulle nyt kävi, että joskus käy näinkin, Sepe, on tyytyminen vaan. Onpa tosi outoa, nimittäin mitä tässä on väärää, että mä haluan, että suomalaislapsilla on turvallinen koulu. Joo, tai mä totean, että väkivalta ei kuulu suomalaiskouluihin. Niin mitä väärää siinä voi olla? Et en pysty ymmärtämään, että kuka niin kun, et jos niin kun kannanotossa ei saa ottaa kantaa, niin mun mielestä se on todella omituista. Mutta toki niin teille voin näyttää tässä, mikä tämä nyt onkaan, kokoontumisen ympärillä, niin teille voin näyttää kuitenkin näitä, että jos ei tuonne itse kokoontumisalueelle saa näitä kylttejä viedä. Näin, siinä kävi valitettavasti. Joo.
Ja tässä on tietysti moni katsoja varmasti tuntee Annika Retsven. Pakko kuvata vähän aikaa. Eikö se ole jo kahvia juonut? En. Mä lähdin lennosta. Emma vielä mainittu tapaa juonut. Kaksi katsojaa. Tää on kyllä mun ehdoton ennätys. Eli tää, mitä te katsotte, niin tää kuvataan Puhetta Vaasasta Facebook-sivustolle. Tää tulee YouTube-tililtä Vaasalaisia. Tää meidän sivusto on sellainen, että tätä katsovat kaikenlaiset ihmiset. Tätä katsovat niin rasistit kuin antirasistit, oikeistolaiset, vasemmistolaiset. Tää on kaikille suunnattu kanava, joten ei niin hirveästi oteta kantaa, paitsi sitten laillisuuteen. On selvää, että jos jonkun puolella ollaan, niin ollaan laillisuuden puolella. Tähän kokoonnataan. Mä käyn kysymässä, jos joku striimaa suoraan, niin saatte sitten YouTube-tilin myös suoraan. No niin, tervetuloa kaikille. Hienoa nähdä, että ollaan näin isolla joukolla liikenteessä. Ai joo, impi, tosiaan joo. Joko riittää? Onko tarpeeksi tapahtunut jo ikäviä asioita? Me ollaan kokoonnuttu tänne tänään sen takia. Joo, Impivaara ei kyllä nyt löydy mistään. Sanos, Impivaara, missä sä oot oikein? Tai jos tekevät, niin käsitys kaikkeensa tekemisestä ja parhaansa antamisesta on eri kuin meillä. Nytkin lasten suut on hiljennyt. Heidät on laitettu kuljettujen omien taakse. Turvaan omien vanhemmat. No, sillä aikaa kun me etitään, niin otetaan tästä. Heidän, joiden vuoksi me ollaan täällä. Tähän on tultava muutos. Ja jos se muutoksen jostain pitää alkaa, niin sitten Pohjanmaalta. Täältä on lähdetty ennenkin. Miksei nyt? Mä luen seuraavaksi hyvän ystäväni kirjoittaman julistuksen lastemme puolesta, jonka jälkeen sana on vapaa. Eli jokainen, jolla on asiaa, tervetuloa puhumaan. Suomalaislasten koulurauhan julistus. Me allekirjoittaneet olemme kokoontuneet paikalle tänään perjantaina 22.9.2017. vaatimaan ja varmistamaan, että suomalaislasten koulurauha toteutuu ja heidän äänensä tulee kuuluviin. Heidän turvallisuudestaan ei enää tingitä, eikä heidän vastuulleen jätetä turvapaikanhakijoiden ja pakolaisten kotouttamista. Heillä tulee olla oikeus omaa koskemattomuuteensa sekä erityisesti turvalliseen koulun käyntiin ja oppimiseen, ja koulun henkilökunnan tulee siitä huolehtia. Me allekirjoittaneet vaadimme, että suomalaislasten syyllistäminen heistä riippumattomista ongelmista lopetetaan. Ja he saavat vapaasti puhua myös koulussa kohtaamistaan ongelmista, niin kotona kuin kaveripiirissä.
että koulua ja kaupunkia edustavat sekä muut asioista päättävät tahot tiedottavat jatkossa ongelmatilanteessa totuudenmukaisesti. No niin, Toni, mä otan sun kahvia nyt. En vai? Sun täytyy odottaa, että se valmistuu ennen. No voi se raakana. No ei, kyllä mä sitten odotan jo. Että... joo, kyllä joo. Onko noin ollut menekkiä, että on jo mennyt pannulliset? Itse asiassa 6 pannullista mennyt. Tässä on 7-8 tilossa. Ai jaa, no. Nopeat syövät hitaat, näin se näköjään on. Nopeat juovat hitaat. Olkoon näin, en väitä vastaan. Sitten me tuomitset lastet pitää saada käydä kouluturvallisesti. Etu ja ennen kaikkea turvallinen kouluympäristö on tärkeää. Lupaamme tarvittaessa saapua paikalle... Hetkinen Impi, mun täytyy tietää missä sä striimaat, koska sä et halua tulla kuvaan. Suomalaislasten turvallisemman koulu- ja oppimisympäristön puolesta kirjoitettu julistus koskettaa koko Suomea. Mä tiedän, että sä striimaat jossain, sain sun juuri ilmoituksen. Emme tule hyväksymään lapsille kohdistuvaa syrjintää, syyttelyä tai vielä pahempaa. Emmekä sitä, että valtiovalta tietoisesti ja poliittisiin päätöksiin... Kun mä en pysty katsomaan sitä. Jaha, nyt mä näen. ...rohkeasti puuttumaan hallittomiin ongelmiin ja kertomaan niistä avoimuksia. Mä oon paikalla olomme, on samalla tietynlainen haaste koko Suomelle ja suomalaisille vanhemmille. Jokainen halukas voi tämän julistuksen allekirjoittaa tässä musta katsottuna vasemmalla puolella olevan kahvilan pöydällä. Joo, tervetuloa. Ja... kiitos, vaikeuksien kautta melkein voittaa. Joo, vieressäni on tämä striimari Impivaara. Hän striimaa siten kun striimaa, eli te näette hänen kameran Sebastian Tynkkynen. Tuotoksen. Joo, viereeni saapui juuri paikalla striimanna vaasalaisia. Tässä näin. Lähetä äidille terveisiä, äidit tykkää. Hei äiti! Äidit tykkää, kun ne saa terveisiä. Arvoisat vanhemmat ja paikalle heitä tukemaan tulleet ihmiset. Joo. Tulen hetken päästä lukemaan teille hieman lakia. No ainakin toista. Sillä julkisen joo, vallan käyttäjät, eli viranomaiset ja päättäjät, rikkovat tällä hetkellä ankaralla tavalla Suomen perustuslakia käynnissä olevalla yhteiskunnallisella kokeillaan. Ei ole ollenkaan samaan tekevää, luottavatko suomalaiset oikeuksiensa turvaamiseen ja turvaajiin. Meidän yhteiskunnassamme on ollut pitkään rauhallista, koska tehtävien jako on määritelty niin, että kansalaiset eivät ota oikeutta omiin käsiinsä, vaan tehtävää hoitaa julkinen valta. Viimeaikaisten tapahtumien johdosta on kysyttävä, miksi me emme voi pysyttäytyä siinä vanhassa hyvässä tilanteessa, jossa viranomaiset pitävät huolen turvallisuudesta? Joo, tää on hurja, kun tää tulee, niin me joudutaan kuvaamaan vasta. Miksi meidän pitää kokoontua tänne näin isolla joukolla vaatimaan lasten perusoikeuksien toteutumista? Miksi peruskouluun sijoitetaan ihmisiä, joiden taustoista ei ole varmuutta? Miksi lapset laitetaan kotouttamisen takuumiehiksi ja turvallisuusriskien kohteeksi? Miksi kaiken lisäksi asiasta olisi vaiettava? Täältä Alahärmästä ja Kauhavalta on kantautunut kauhistuttavia uutisia ympäri Suomen. Ja siksi meitä on tullut paikalle tuen osoitukseksi kaukaakin. Peruskouluun sijoitetut valmentavassa opetuksessa olleet turvapaikanhakijat niin joo, ja huomasittehan te nyt, että meitä on ainakin kaksi striimaria. YouTube-tilillä Impivaara ja sitten tämähän tulee tililtä vaasalaisia, niin voitte katsoa suoraan lähetystä. Täällä pitäisi olla myös kaksi muuta striimaria. Mä oon tuossa alussa kertonut, mitä ne on, mutta... olikohan se Sebastian Tynkkynen niminen, se toinen? Toista mä en muista, mutta oli paikallinen. Eli jos haluatte katsoa niin kuin kahta kameraa yhtä aikaa, niin normaalissa Windows-systeemissä te saatte ne laitettua kahteen pienempään ikkunaan ja katsotte niitä yhtä aikaa.
Eli nyt me, tässä on ainakin Impi, Vaara, Tuplaveellä ja tämä vaasalaisia. Ja me otetaan tästä kahvia täällä Toni Retsmen jakaa ilmaista kahvia. Ja pullia. Ongelmilta. 43 katsojaa, tää on ennätys. Joo, ei nyt oteta kantaa tohon MB-lehteen eikä mihinkään. Me ollaan kanava, joka ei ota kantaa näihin asioihin. Me striimataan ja sillä siisti. Joo, kiitos. Että jokaisella on oikeus koskemattomuuteen ja turvallisuuteen. Ei ole vielä kerennyt, kun ei saa tulla ensimmäistä täysin. Miksi täällä oppilailla ei ole koulurauhaa? Miksi tyttöjä on ahdistettu seksuaalisesti? Ja miksi oppilaita pahoinpidellään? Mitenköhän se käy yhdellä kädellä, mutta kyllä se... Mitä sä haluat sinne joukkoon? Pulla, en mitään muuta. Sä haluat sinne joukkoon pullaa vai? Ei, en mä taida joukkoon ottaa sitä. Sulla... Mä kysyisin, että mitä sä haluat sinne joukkoon? No joo, sulla kyllä vitsi lentää. Joo. Ja tämähän nyt... Täytyy olla huumori. Joo. Muuten menee liian raakaksi. Hetkinen, tässä ei... Mä en tiedä, mitä mä allekirjoitan, jos mä allekirjoitan. Pitää tietää. Tää menee sivistyslautakunnalle, eli ketkä haluaa vaatia lapsille turvallista, rauhallista koulunkäyntiä. Eli pelkäämättä pitää saada käydä koulua. Okei, se tuli nyt nauhalle, joten se tuli kyllä niinku selväksi. Miksi julkinen valta rikkoo perustuslakia, eikä turvaa perusoikeuksien toteutumista? Yhteiskunnan haavoittuminen... Noin, sinne meni. Joo, on suora striimi koko ajan. Joo, niin meni. Lapsilla tulee olla oikeus koskemattomuuteen, turvallisuuteen ja koulurauhaan. Haluamme, että jokaiselle lapselle taataan turvallinen tulevaisuus. Siksi me olemme täällä. Siksi me emme voi olla enää hiljaa. Koulurauha takaisin. Eli käyttäkää hyväksi kahden striimin taktiikkaa, laittakaa toiseen ikkunaan Impi Vaara, Impi pienellä iillä ja sitten pieni V, joka on tupla V, YouTube-tili ja sitten tämä vaasalaisia. Meillä on ihan yhtä hyvä huoli siellä kuin teillä täällä. Mä katson teitä ylpeänä ja iloisena siitä, että te uskallatte puolustaa teidän lapsia ja nuoria. Haluan täällä peräänkuuluttaa nyt tuonne etelän suuntaan aivan samaa tahtoa ja voimaa, mitä täältä Pohjanmaalta löytyy. Mä toivon, että tämä kaikki valuu alaspäin. Tällä ei ole mitään tekemistä MV-lehden kanssa. Ja vihdoin ja viimein ymmärretään se, täällä tuskin sallittaisiin minkäänlaista MV-lehden tunnusta. Tuolla yksi oli tulossa jo iskulauseiden kanssa. Se on tässä videolla aikaisemmin, niin hänet käännytettiin pois. Eli tämä on oppilaiden vanhempien järjestämä, eikä minkään erityisen järjestämä. Me vaadimme koulurauhaa, me vaadimme rauhaa. Tässä ei ole kyse rasismista eikä mistään, vaan täällä halutaan koulurauhaa. Tämän on loputtava. Tätä ei saa enää jatkossa tapahtua. Se, mitä tapahtui Turussa kesällä, mitä tapahtui nyt, tämähän on vasta jäävuoren huippu. Kohta meillä tapahtuu paljon pahempaa. Sitä ennen meidän on yhdistettävä voimamme, meidän pitää nousta barrikaadeille. Ei meidän suomalaisten yli ole ennenkään kävelty, eikä kävellä nytkään. Toivotan teille tänne Pohjanmaalle voimaa ja toivotan, että teemme hyvää yhteistyötä. Joo, kiitos.
kuljettaja on sittenkin tulossa paikalle. Eiri on haukkua kyllä hänet tuohon mediaan, että kun ei uskalla ilmaantua, mutta on kolma tulossa 15:01, jossa katsotaan, että ei ilmaantua tuohon paikalle. Mutta toinen asia on tämä salailu. Mä en pidä salailusta. Ja se on salattu Kauhovan asemalla tapahtunut asia. Poliisi sanoi, että heilläkin on johtajansa, totta kai. Eli nyt mulle alkaa selvitä pikkuhiljaa. Salailu on se asia, mistä tässä nyt ei oikein tykätä. Nyt mekin salaamme tämän kuvan aika hyvin. Jes. Martti Purovansin perushärmä lähden perusjuntti. Kaupunginvaltuutettu, hyvä, ettei kolmannes polves. Ei voi näin sanoa, että ei päättäjät ole tehnyt tämän asian kanssa yhtään mitään. Määrätyt ryhmät on tehnyt vähän enemmänkin kuin olisi sallittu tehtäväksi. Ja se sallinnan raja on vain semmoinen, niin kuin me jokainen tiedämme, että jos jotakin teet, niin huomenna saatat löytää itsesi linnasta. Mutta tämä ei ole ainakaan meitä määrättyjä porukoita millään lailla hidastanut. Nykyistä kaupunginjohtajaa ei voi syyttää tästä yhtään millään lailla, vaikka olisi tulemattakin, koska päätökset on 2015 syksyllä tehty. Ja vaikka ei ole Kauhavan kaupungilta mitään kysyttykään tämän asian suhteen, kun meille Mamulantiaa ruvettiin perustamaan tuolle lentosotakoululle, niin kuitenkin se kaupunginhallituksen äänestyspäätös yhden äänen enemmistöllä oli se pohja, johonka on nyt sitten voinut toinen osapuoli nojata koko ajan, että meiltä ei ole kysytty senkään vähää sitten, mitä siihen saakka. Siihen saakka olisi voinut vielä jollakin vaikuttaa. Ja vaikka olettekin nyt kokoontunut tänne, niin kun jos ei sitä muuten naamasta näe, niin lakista, että paappa huolehtii yhtä lailla lapsen lapsistaan kuin te varsinaiset vanhemmat, mutta tämä on suurempi ongelma Kauhavalla kuin tämä peruskoululaisten viimeaikaiset tapahtumat. Täällä on yhteiskuntarauha rikkoutunut ja rikkoontumassa, että mulla on ainakin mennyt niin kuin luottamus järjestyksen virallisiin pitäjiin ja jännityksellä vaan odotan, että missä vaiheessa se pinna täällä lopullisesti katkee. Täällä on yhteisrauha mennyt ja mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että tummapintaiset tyystin pois koko Kauhavalta. No niin, tuodaan terveiset tuolta Kauhavaltakin. Meillä eilen oltiin siellä Puukon kanssa koulussa. Siellä on Nahkalan koulussa pahoinpidelty meidän oppilaita. No, ovet on laitettu lukkoon, sitten ei vanhemmat pääse edes koululle opettajien kanssa keskustelemaan. Meidän lapset ei ole päässyt kesällä uimaan, meidän uimarannat on ollut kaikki miehitettynä. Leikkipuistot on miehitettynä, kauppojen edustat, joka paikka. Ja tää riittää nyt. Meidän lapset pelkää, siellä aikuiset pelkää. Siellä ei ole koulurauhaa. Mä kävin tänään tuolla toimintakeskuksella Kauhavalla, niin siellä vasta mietittiin, että pitääkö ulko-ovi laittaa lukkoon. Siellä on lapsia, jotka on täysin puolustuskyvyttömiä. Ja mä saan sähköpostia päivittäin vanhemmilta. Eilen tuli sähköposti, mä luen tän tässä ääneen. Arvoisat Kauhavan kaupungin valtuutetut, otan teihin nyt yhteyttä parista asiasta, mistä olen todella huolissani. 1. Kauhavan kaupunki, VOK eivät mielestäni kerro rehellisesti ja suoraan paljonko pakolaisia on tällä hetkellä Kauhavalla sijoituksessa. 2. Kauhavan kaupunki mielestäni suojelee pakolaisten tekoja, syyttelee kantakauhavalaisia pakolaisten aiheuttamista ongelmista. Kun liikkuu keskustassa, niin ihme paljon siellä on väkeä siihen näiden, mitä Kauhavan kaupunki ja VOKin johtajat väittävät olevan. 4.9. tapahtuneesta tapahtumasta Alahärmässä. Pakolaisnuoret kylvivät pelkoa, aiheuttivat väkivaltatilanteita koululla. Sitten kun kantasuomalaiset lapset ja nuoret puolustivat itseään,
ja toisiansa, niin sitten heitä syytetään provosoinnista. Kysyn vaan, onko tämä oikein? Palkaksi pakolaisnuoret saivat kotiopetuksen ja suomalaislapset nuoret saivat osakseen pelkoa koulunkäyntiä kohtaan. Uhkailua ja syytöksiä provosoinnista. Tässähän pakolaiset oppivat, että vaikka he rikkovat koulurauhaa ja Suomen lakia, niin siitä ei seuraa heille mitään rangaistusta. Taas eilen yläkoulun pakolaisnuorella oli takavarikoitu puukko. Tämä on toinen pakolaisen aiheuttama konfliktitilanne. Tai mistä sitä tietää, kuinka monta on, kun kaikkia emme saa edes tietää. Kauhavalaiset eivät tohdi enää liikkua keskustassa tai muualla, kun pelkäävät pakolaisten aiheuttamia konfliktitilanteita. Puhumattakaan siitä, jos tilanteet leviää muihin kaupungin osiin. Pelkäänpä, että poliisin resurssit menevät nyt siihen, että selvittelevät pakolaisten tekemiä rikoksia ja väärinkäytöksiä. Tilanne on tällä hetkellä todella kestämätön. Jos tätä rahankiilto silmissä pyöritettävää bisnestä ei lopeteta, niin joku joutuu vielä maksamaan sen hengellään tai jotain Turun tapaista tapahtuu Kauhavallakin. Sitä en tietenkään toivo enkä halua, mutta se on väistämättä edessä, jos tilanne jatkuu tällaisenään. Tätäkö me haluamme? Ja tämä oli minusta erittäin koskettava sähköposti. Et tähän tiivistyy, mä luulen, kaikkien alueen asukkaiden ajatukset. Kaikilla on pelko lapsiensa puolesta. Ja toisaalta mä ihmettelen, että täällä ei ole tämän enempää väkeä paikalla. Tietysti on totta, että vanhemmat on töissä tällä hetkellä. Kiitos teille isovanhemmat, kun olette saapuneet paikalle. Tämä on nyt todellinen ongelma täällä ja tähän täytyy tarttua kovalla kädellä. Nyt riittää. Joo, mulla on sama asia. Mulla on tässä ensin tällainen lause. Joo. Ensin tällainen lause, joka on rikkonut Fagerbokis muun muassa yhteisönormia. Siitä on tullut kuukauden panni. Se kuuluu näin. Suurin rikos, mitä suomalaisia lapsia vastaan tehdään, on se, että heidän kouluihinsa otetaan oppilaiksi ulkomailta tulleita ja tuotettuja omissa maissaan vankiloista irti päästettyjä ja Eurooppaan lopattuja väkivaltarikollisia sekä terroristijärjestöjen sotilaita. Sillä me ei tiedetä, kuinka paljon tällaisia on kouluus oppilasten joukossa, vaikka nyt täällä Kauhavallakin. Eihän niistä kukaan selkua ota. Ja sitten jatkuu. Suomalaisten lasten oikeuksiin täytyy kuulua oikeus turvaan ja suojeluun. Lasten henkeä ei saa laittaa vaaraan. Kaikilla lapsilla täytyy olla oikeus kaikkialla Suomessa opiskella kouluissaan ilman ylimääräistä koulunkäyntiin liittyvää uhkaa. Pidän lasten ihmisoikeuksien vastaisena, että heidän kouluihinsa otetaan oppilaiksi näitä ulkomaalaisia rikollisia ja terroristijärjestöjen jäseniä. Miehiä, joiden oikeaa nimeä eikä ikää kukaan Suomessa ei todellisuudessa tiedä. Ja jotka todellisuudessa ovat lähes kaikki laittomia maahantulijoita, matkustusasiakirjansa hukanneita tyyppejä. Mukana on myös kielteisten turvapaikkapäätösten saaneita ja karkoituspäätöksen saaneitakin miehiä. Siis kysymys on miehistä, ei mistään pojista. Ja ne on lasten joukossa kouluus. Suomen nykyinen globaali yltiöliberaali hallitus ja samoin koko muu uusmarksilaisilla aatteilla aivonsa märättänyt valtaeliitti on vastuussa tästä lastemme turvallisuuden murentamisesta. Siis kritiikki suuntautuu Suomen
päättäviä elimiä vastahan tekstin, että ei ole muuta murehdittavaa kuin maahanmuuttajan tekemä rikos. Tässähän ei murehdita maahanmuuttajan tekemä rikosta niin paljon kuin sitä, että aivopesty näillä vanhempia ei tiedoteta asiasta. Se tiedotus on tässä pääasiassa. Kaikki pitää vanhemmat ei siis tiedä, mitä heidän koulussa tapahtuu. Kolonialismin uhria, joiksi luetahan nyt nämäkin irakilaiset, jotka tänne on tullut. Ja on täyttä hulluutta ja vaarallista nähdä, että näitä maailman ääristä Suomeen taikaseinän toivastulevia ihmisiä otetaan tänne. Otetaan tänne asti, siis näitä, jotka on Suomeen asti rynnännyt taikaseinän toivos, näitä, siis tämän Kelan toivos on, ovat rynnänneet Suomeen asti, kun tiedetään, että täällä saa ilmaisen elatuksen ja poispäin, ja ilmaisen opiskelun ja kaksoistandrandit, ilmaisen terveydenhoidon ja niin poispäin. Ne ovat voineet tänne tulla, ne ovat voineet valehdella nimensä, ikänsä, kaiken, ovat jättäneet perheensä kotimaihinsa, tulleet mukaan sotaa pakohon. Ja meille suomalaiselle valehdellahan ihan kaikki. Sanotaan niiden olevan samanlaisia ihmisiä kuin mekin. Mutta on tässä nyt nähty, että kyllä niin sotakin erua on. Ja kaikki tämä tapahtuu, tämä valehtelu, sen takia, kun on piirejä, jotka hyötyvät tästä niin sanotusta matupisteksestä, ja se on tärkeää, että se pyörii. Se on tärkeää, että maassamme päättävät tahot lyövät rahoiksi, ja ne tahot viis välittää lasten turvallisuudesta, että niitä nyt voisi sanoa oikeastaan roistooksi. Suomi on roistojen käsissä. Hyvää päivää, Alahärmä. Jos minulla olisi nyt lakki päässä, niin se nousisi äärettömän korkealle. Te olette mahtava porukka. Kiitos teille vanhemmille, jotka olette huolissa. Meillä kaikilla on yksi yhteinen kysymys. Onko sellainen vanhempi väärässä, joka on huolissaan omista ja muiden lapsista? Ei ole. Jokainen suomalainen vanhempi, jonka lapset ovat koulutiellä, ajattelee kokonaisuutena sitä asiaa, että lasten opinahjo... Mä te jätän mun kameran nyt Impivaaran vartioitavaksi, kun mä käyn hakemassa lippalakin autosta. Nyt 100-vuotiaassa Suomessa eletään sellaista aikaa, että se ei enää ole kaikille itsestäänselvyys. Ja se, että se huoli nousee siitä, meidän jokaisen yhteinen huoli, jollain tasolla tässä maassa kehdataan vääntää vääräksi ajatteluksi. Mitä pyörii sellaisen virkamiehen, virkaa tekevän, rehtorin ynnä muiden sivistysjohtajien mielessä, joka sallii sellaisen tilanteen, että edes hypoteettinen väkivallan uhka on koulussa? Meillä on esimerkkejä. Ne ovat kiistattomia. Facebookista puheen ollen minua ei... Eikö se aiheuta mitään toimenpiteitä, nousee kysymys. Ainakin minua. Ei näytä aiheuttavan. Ainut huoli tuntuu olevan virkamiehillä se, että huolissaan olevat vanhemmat haluavat näyttää, kuten täällä Alahärmässä, rauhallisesti oman mielipiteensä hallitsevaa tilannetta. Järkyttävää, kerta kaikkiaan. Suomalainen yhteiskunta on ajatunut semmoiseen tilaan, että tänä päivänä suurin osa meistä miettii, elämmekö me pahkasilla.
Lehteä! Joka on täysin napsu. Joka päivä me näemme tilanteita, että jokaisen järkevän ihmisen mieleen tulee, eihän tämä voi olla mahdollista, mutta näin vain on. No missä vaiheessa tämä loppuu? Se on meidän jokaisen tehtävä. Sitten kun se aika on poliittisesti. No, Alahärmän tilanteessa on ihan selvästikin kysymyksessä. No joo, kiitos Simpi. Tavallinen huoli. Sulla on siellä paljon jutustelua ja ne siirtyi sinne vissiin, kun mulle ei jutustele enää kukaan. Ei mitään muuta, koska suomalaisten tulee ympäri Suomen toimia. No niin, lähti joo. Se olikin aktiivisin jutustelija vielä. Ai kauhean. Lähettelin äitelle terveisiä ja kysyin, että mistä saa lusikan, että saisi yskälähäkettä, eli hunajaa. Ai se oli siihen se lusikka, joo joo. Muistin kyllä hunajaa, mutta lusikkaa ei. Näin voi käyttää. Eli sulla on mikrofoni tuossa. Joo. Ja sitten kun vanhemmat huolestuu. Mistä tommosia saa? Okei. Onko tämä järkevä suunta? Ei ole, sanon minä. No se vielä kestää. Sen takia toistan vielä kiitokseni alahärmäläisille vanhemmille. Joo. Mun pitää olla valmis töihin 4:00, että mä joudun jossain 2 maista täältä lähtemään. No joo, mutta mä menen tonne, että tulee vähän erilaista kuvaa. No joo, mä tuon saman tien. Mä voin käydä hakea saman tien. Niin. Joo, tuolla varmaan tossa kaffikoilla. Joo, mä, jos katsot. Se ei se kaadu, mutta tuulessa tää voi kaatua, että se on ainoa. Tervehdys pääkaupunkiseudulta. Satuin nyt yhdistään tähän reissuun, että tulin tänne tervehtimään ystävää. Ja tulin puolustamaan pohjanmaalaisia lapsia ja nuoria. Tämä on järkyttävää, millä tavalla tämä matu sirkus on edennyt ympäri Suomen. Ja minkä takia se on edennyt? Sisäministeriössä on vuonna 2012 tehty salainen suunnitelma, jossa lukee niin, että joka ikiseen Suomen kuntaan tuotetaan 25% asukkaista matuja. Miettikää semmoista skenaariota Suomessa tai täällä Alahärmässä. Tämmöstähän ei voi kukaan ihminen hyväksyä. Tässä on kyseessä niin moninainen kansan tuhoaminen, kansan turvallisuuden tuhoaminen, naisten ja tyttöjen turvallisuuden tuhoaminen, Suomen taloudellinen tuhoaminen matubisneksen kautta ja lisäksi Suomen etnisen erinomaisen kansan tuhoaminen tämän matuvyöryn kautta, koska kaikki nämä matut ovat miltei 100% miehiä. Selvitin asian esimerkiksi Vantaan kaupungissa. Vantaan kaupungissa on 2 vokkia, jossa on 600 asukasta, joista kaikki ovat 20-40-vuotiaita miehiä. Missä ovat naiset ja lapset, millä tämä matuinvaasio meille markkinoitiin rikkautena ja humanitäärisenä työnä. Lisäksi 80% näistä Vantaankin vokin matuista näitä on irakilaisia. Irak on niin mulla menee nyt kellonaika. Yli nelinkertainen, miltei 5-kertainen Suomeen nähden. Ja Impil, mikä sulla menee? Siellä on turvallisia alueita, vaikka kuinka paljon. Mosulissa on ollut vielä eli tosta jotain taisteluita, mutta nekin samaan synkroniin. Jos meilläkin olisi sota Helsingissä, sehän niin me lähtisimme Ouluun tai Jyväskylään turvaan. Emme lähtisi. Ja sanoiko Impivaara terveisiä mun kameralle? 10 turvallisen Euroopan maan läpi Suomeen. Ellei Suomen jos te ette katso Impivaaraa, niin tässä Impivaara lähettää paljon terveisiä maaselaisia. Sanovan katsojille. Sen sijaan, että maahantuloa rajoitettaisiin ja tehtäisiin. Siinä kuulitte. Näin. Mä menen takaisin taas tonne, niin saadaan erilaista kuvaa. Nythän länsiraja on auki kaiken aikaa. Kuka tahansa, mistä tahansa voi kävellä ilman pappia.
Suomeen. Me emme tiedä kenenkään taustoja. Tämä on järkyttävä. Sitten nämä turvapaikan hakijoina esittäytyvät henkilöt luovat turvattomuutta meidän lapsille ja nuorille. Tätä ei kukaan täysijärkinen ihminen voi sallia. Tämä on sairasta. Meidän on pistettävä tälle kehitykselle loppu. Tämä hallitus on kaadettava. Nämä mädät voimat, nämä globalistiset rahaeliitin voimat, niiden kuristusote Suomen maasta on saatava loppumaan. Ja me olemme niitä ihmisiä, me kansallismieliset, me isänmaalliset, jotka rakastamme, vaalimme omaa kansaamme. Me olemme niitä ihmisiä, jotka sen voivat tehdä. Kiitos. Tässä ei nyt näytä olevan ohjelmaa, joten mä zoomaan sen takaisin. Ja. No niin, hyvää päivää alahärmäläiset ja kauhalaiset ja muutkin vanhemmat ja tilanteesta huolestuneet ihmiset. Mä tulin tuolta Tampereelta, päätin tänä aamuna 7:00, että lähden ajeleen tänne Alahärmään. Mä olen siis Terhi Kiemunkin siellä Tampereella politiikassa toistakymmentä vuotta yrittänyt tätäkin asiaa ajaa meidän suomalaisten eduksi, mutta se, mikä ajoi nyt tänne Alahärmään, niin mä eilen illalla aivan kauhistuneena kuuntelin ja luin sellaisia viestejä, mitä kuului tuolta tai täältä Kauhavalta, että on puukko on otettu koulussa pois yhdeltä turvapaikanhakijaoppilaalta. Mutta sitten se, mitä mä myös kuulin, että oli ihan todellisia tilanteita, niistä mä en tiedä, onko ne totta vai ei, silminnäkijöitä on, mutta kukaan ei kerro. Eli tämä salailukulttuuri, mikä on syntynyt tässä parin vuoden aikana, että asioista ei puhuta tai jopa kielletään niistä puhumasta. Mä en ollut varautunut puhumaan täällä, mutta eiköhän tätä asiaa riitä. Mä vaan mietin, että miten mä sanon tämän niin kuin mahdollisimman lyhyesti. Mun pappa oli eteläpohjalainen ja isäni myös, mutta papalla oli tapana sanoa, että Vaasan veri ei vapise eikä Kauhavan rauta ruostu. Nyt näyttää vähän siltä, että sen Kauhavan raudan ruosteita ripottelee joku muu kuin se kauhavalainen. En kehota tietenkään siihen rautaan ketään tarttumaan, mutta mielestäni olisi kauhean hyvä, että se Vaasan veri ei vapisisi. Eli ihmiset olisi rohkeita ja kertoisivat, mitä mieltä tästä tilanteesta ovat. Ja musta onkin tosi hienoa nähdä, että teitä on täällä niin kuin tähän paikkakuntaan nähden hirvittävän paljon verrattuna siihen, mitä tuolla Etelä-Suomessa on tottunut, että kun siellä joku tilaisuus, mielenosoitus tai muuta järjestetään, niin ihmiset ei oikein uskalla lähteä. Mä tiedän, että on kyse siitä, että ei uskalla, koska mä olen kuullut mulle kerrottavan. Mä saan viestiä, sähköpostia ja moni sanoo, että kyllä minä olen samaa mieltä, mutta minä en uskalla. Koska siitä saa sitten tällaisen leiman, mikä meille itse kullekin on tullut. Tämä ongelma on varmasti niin kuin näin pienellä paikkakunnalla, tai näyttäytyy
niin kuin mittavampana, isompana kuin tuolla Etelä-Suomen suurissa kaupungeissa. Meillä on Tampereella ihan yhtä paha ongelma, mutta se ei tietenkään näy ihan niin massiivisesti, kun ajattelee, että täällä, mä en tiedä pitääkö tämä paikkansa, että mä kuulin, että tässä on vastaanottokeskuksessa yhtä paljon väkeä kuin mitä on paikkakunnalla asukkaita. En tiedä, onko tämä fakta, mutta mä itse tässä Turun tämmöisen, miksi mä nyt sitä sanoisin, terroristi-iskuksi, sitä mainitaan, mutta sen jälkeen tuolla Tampereella mä kuulun itse sivistys- ja kulttuurilautakuntaan ja mä lähetin sitten sivistys- ja kulttuurilautakunnan puheenjohtajalle ja hallituksen, muille hallituksen jäsenille tai tämän lautakunnan jäsenille sähköpostia. Ja mä en ole, siitä on nyt 2,5 viikkoa aikaa, mä en ole saanut siihen minkäänlaista vastausta. Mä en ole saanut siihen edes vastausta, että se on vastaanotettu. Ja mä ajattelin, että mä voisin sen nyt lukea tässä, koska tää liittyy tähän koulurauhaan myös. Ja mä kirjoitin näin, että koululait ja opetusta ohjaavat opetussuunnitelman perusteet määräävät kouluyhteisöä edistämään turvallisuutta. Opetussuunnitelman perusteet velvoittavat koulut ja oppilaitokset määrittelemään toimenpiteet ja työn ja vastuunjaon erilaisten ongelma- ja kriisitilanteiden ehkäisemiseksi, havaitsemiseksi tai hoitamiseksi osana opetussuunnitelmaa. Ja tämä on sitaateissa STM:n sosiaali- ja terveysministeriön sivulta poimittu. Turussa terroristi-iskun tehnyt 23-vuotias marokkolainen mies osallistui perusopetukseen valmistavaan opetukseen turkulaisessa peruskoulussa. Mies oli saapunut Suomeen turvapaikan hakijana viime vuonna ja antanut viranomaisille valheelliset tiedot sekä nimestään että syntymäajastaan. Vasta terroriteon jälkeen saatiin selvitettyä miehen oikea henkilöllisyys ja ikä. Selvityksen myötä kävi myös ilmi, että miehestä on Saksassa aikaisempi rikosepäily. Julkisuudessa on ollut viime päivinä myös Alahärmän koulussa tapahtuneita pahoinpitelyitä, joissa tekijöinä olivat täysi-ikäiset turvapaikanhakijamiehet, jotka olivat perusopetukseen valmistavassa opetuksessa. Mielestäni lautakunnassa tulee ottaa ajankohtaiskatsauksessa esille ja keskusteluun muutamia näihin liittyviä asioita. Tampereella perusopetukseen valmistavaa opetusta annetaan 7 peruskoulussa, joista 11 ryhmää alakoulussa ja 5 yläkoulussa. Lisäksi Tredulla on 1 ryhmä. Paljonko kaiken kaikkiaan näissä ryhmissä on oppilaita ja miten he jakautuvat ala- ja yläkouluihin? Tiedetäänkö Tampereella kaikkien näiden ryhmien oppilaiden oikea ikä ja tausta? Jos, niin miten ne on todennettu? Siirretäänkö valmistavasta opetuksesta sen päätyttyä perusopetukseen oppilaita, joiden ikää ja taustaa ei olla selvitetty tai pystytty selvittämään? Suojelupoliisi seuraa 350 henkilöä, joilla arvioidaan olevan yhteyksiä terroristeihin tai joiden katsotaan olevan radikalisoituneita. Vuodesta 2012 kohdehenkilöiden määrän kasvu on noin 80%. Turun terroristi ei ollut Supon kohdehenkilö, vaikka hänestä oli tullut vihjeitä. Suojelupoliisin mukaan vastaavia vihjeitä on tullut viranomaisille parin viime vuoden kuluessa yli 1000. On järkyttävää, että henkilöllisyytensä valehdellut ulkomaalainen aikuinen mies on päästetty Suomessa koulurakennukseen, jossa kouluaan käyvät myös oppivelvollisuusikäiset lapset. Kysyn tässä vielä, että tässä sähköpostissani, että aiotaanko Tampereella huolehtia siitä, että taustoiltaan tuntemattomat Suomessa opetukseen osallistuvat aikuiset turvapaikanhakijat eivät opiskele, ruokaile tai vietä välitunteja samassa tilassa
suomalaisten koululaisten kanssa. Miten Tampereella on toteutettu lain velvoittamat toimenpiteet ongelma- ja kriisitilanteiden ehkäisemiseksi, havaitsemiseksi tai hoitamiseksi? Onko mahdollista järjestää näistä asioista lautakunnassa selvitys, tai onko mahdollista järjestää esimerkiksi erillinen tilaisuus lautakunnan jäsenille? Tästä erittäin tärkeästä ja ajankohtaisesta turvallisuusasiasta olisi tarpeen pystyä keskustelemaan objektiivisesti. Esittämieni kysymysten vastausten perusteella vastuullisten lautakunnan jäsenten on välttämätöntä pohtia, tarvitaanko toimenpiteitä tai muutoksia, jotta voidaan taata koululaisten turvallisuus sekä mahdollisesti havaita ja ennaltaehkäistä ongelma- ja kriisitilanteiden syntymistä. Eli mä olen lähettänyt tällaisen postin, kysynyt ja pyytänyt, että voitaisiin saada objektiivinen keskustelu aikaan. Tähän ei tule mitään vastausta. Tämä tilanne on varmasti kaikkialla sama. Kukaan ei halua tehdä asialle mitään. Mä toivon, että vanhemmat täällä Kauhavalla Alahärmällä saavat tälle tilanteelle tehtyä jotain. Mä allekirjoitin myös tämän vetoomuksen, mikä on tuolla kahvipöydällä allekirjoitettavissa. Ja mä toivon, että kautta maan vanhemmat lähtisivät ajamaan tätä omien lastensa tai vaikka naapurin lasten, mutta lasten, suomalaisten lasten turvallisuutta. Ei voi olla niin, että siellä jopa täysikäiset turvapaikanhakijat, joiden taustaa ei tiedetä, joiden ikää ei tiedetä, joiden rikostaustaa ei tiedetä, käyvät samassa koulussa lasten kanssa. Kiitoksia puheenvuorosta ja voimia Kauhavalle, Alahärmälle ja teille kaikille muillekin. No niin, tervehdys vielä. Me ollaan saatu paikalle Kauhavan kaupunginjohtaja kertomaan hänen vastineensa tästä asiasta ja siitä, että ollaanko me turhaan huolestuneita, joten toivotetaan kaupunginjohtaja tervetulleeksi. No niin, ja nyt on saatu ensimmäisen kerran joku virkakoneisto vastuussa oleva kertomaan mielipiteensä, eli Kauhavan kaupunginjohtaja, jos oikein muistan, niin se oli verran entinen Lumio. Lumiohan se siinä. Arvoisat läsnäolijat, tulin katsomaan paikalle, mitä täällä tapahtuu ja minkälaista viestiä kaupungille ja muille viranomaisille täällä kerrotaan. Kauhavan kaupunki ottaa vakavasti asukkaiden huolen koululaisten turvallisuudesta ja yleensäkin kaupunkilaisten turvallisuudesta. Viime päivinä on ollut esillä turvapaikanhakijoihin liittyviä asioita. Tällä viikolla viimeksi tilanne erässä koulussa, ei sinänsä uhkatilanne, mutta sellainen tilanne, mihin piti puuttua, ja näin koulun rehtori teki ja tiedotti asiasta välittömästi ja asiallisesti. Muutama oppilas on myös erotettu koulusta aivan säännösten mukaisesti. Näin tapahtuu siitä riippumatta, mitä kansallisuutta tai ihonväriä he edustavat. Kauhavan vastaanottokeskuksessa on tällä hetkellä noin 300 asukasta. Lisäksi yksityismajoituksessa asuu noin 50 henkilöä. Ja tästä tilanteesta kaupungin hallitus saa selonteon vastaanottokeskuksen johtajalta ensi maanantaina. Saman selvityksen saa valtuusto viikko sen jälkeen. Poliisi vastaa yleisestä järjestyksestä ja turvallisuudesta, mutta kaupungilla on tietysti huoli asukkaiden turvallisuudesta myös. Tämän johdosta esitykseeni kaupunginhallitukselle maanantaina sisältyy vetoomus sisäasiainministerille
että Kauhavalle avattaisiin uudelleen poliisiasema. Tämä ei ole mitään hysterian lietsontaa eikä mitään ylimitoitettua huolta, vaan perusteltu pyyntö siitä, että Kauhava saisi poliisiaseman jälleen parinkymmenen vuoden tauon jälkeen. Yleinen turvallisuus ja järjestys on hallinnassa. Mitään uhkatilanteita ei ole tiedossani kaupungilla, esimerkiksi vastaanottokeskuksen asukkaiden johdosta. Itse asun sen tien varressa, missä he kulkevat päivittäin. Tapaan heitä päivittäin. Sen myönnän, että sellainen pieni ongelma siinä on, että liikennesäännöt ovat vähän huonosti hallinnassa ja pyörällä ajellaan vasenta puolta ja tien leveydeltä kävellään niin, että siinä on joskus viisikin ihmistä rinnakkain. Tähän pitää puuttua ja liikenneturvallisuus pitää taata, mutta mitään järjestyshäiriöitä ei ole tiedossani eikä. Ja totean, että kaupunki tiedottaa avoimesti kaikista niistä asioista, mitkä ovat meidän vallassamme ja tiedossamme. Kaikki asiat eivät ole, mutta ne, mitkä ovat kaupungilla, niin kuten kouluasiat, niin niistä kerromme. Koulujen rehtorit ovat hyvin avoimesti tiedottaneet näistä tilanteista. Sivistysjohtaja on vastannut lehdistön tiedusteluihin. Minä olen tavattavissa ja sen takia tulin tännekin. Ettei ole sanomista siitä, ettei kaupunki noteraa tätä ja etteikö välitetä siitä, että asukkaat ovat huolissaan. Hyvät kuulijat, mulla ei tässä ole mitään valmisteltua puhetta, enkä aio sellaista pitää, mutta tulin paikalle ja jos joku akuutti kysymys on, niin toki vastaan siihen, mutta tässä lyhyesti viestini teille. Kaupunki pitää huolta turvallisuudesta. Poliisi on se, joka sen käytännössä hoitaa, mutta kaupunki on tarvittaessa yhteydessä poliisiin. Kuten sanoin, niin vaadimme sellaisia toimenpiteitä, että asiat turvataan. Kiitoksia, että tulitte. Tämä on rauhallinen tilaisuus. Mielenosoitus aivan niin kuin Suomessa saa mielipiteensä esittää oikeassa paikassa tässä urheilukentällä. Ja vielä kun sää on aurinkoinen, niin tässä on pientä kansanjuhlan tuntua. Kiitoksia kaikille ja hyvää viikonloppua. Sen turvallisuuden tunteen lisäämiseksi. Joo. Koulurauha pitää turvata ja se on varotoimenpide. Koulun alueella ja koulun sisällä ei saa osoittaa mieltä. Täällä saa. Nyt ollaan urheilukentällä. Anteeksi, mutta kun tämä ei ole mielenosoitus. Mistä on saatu päähän, että tämä on mielenosoitus? Tiedotteessa luki joukkovoiman näyttö tai jotain tämän tyyppistä. No, mä hyväksyn sen. Tämä on sitten joukkovoiman osoitus. Hyväksyn sen. Entä eilinen puukotus? Mitään puukotusta ei ole tapahtunut. Missä on tapahtunut puukotus? En tunne asiaa. En tunne tätä asiaa. Poliisi tiedottaa, jos semmoinen on tapahtunut. Miten te voitte vastata, että mitään ei ole tapahtunut, jos te ette tiedä? Näin on. Mitään ei ole tiedossa. No, että mitään ei ole tiedossa, niin jos poliisilla on joku asia tiedossa, se tiedottaa teitä. Mä oon ollut eilen matkalla. Nyt te kyllä ruoskii lumia. Sanon, että tiedossani ei ole mitään sellaista. Poliisi tiedottaa, jos sillä on tiedotettavaa. Mihin lakiin perustuen oppilaat lukitaan kouluun? Kuka nyt on lukittu koulu? Onko lukion ovet kiinni vai? Juuri kerroitte, että kun sanottiin, että miksi koulun ovet ovat kiinni, niin kerroitte, että turvallisuus... No, rehtori vastaa siihen, mutta jos hän on nähnyt sen tarpeelliseksi, niin ovet on voitu lukita. Kysyisin kaupunginjohtajalta, että mihin lakiin nojaten tällainen toimenpide voidaan teidän kaupungissanne toteuttaa?
Rehtori on vastuussa oppilaiden ja koulunkäynnin turvallisuudesta. Siihen löytyy säännökset kyllä ja hän harkitsee sitten, miten hän soveltaa sitä. Mä en tiedä, jos jollakin on tieto, että ne ovet on kiinni ja lukossa, niin ilmeisesti ovat. Omilta vanhemmiltaanko niitä oppilaita? Hyvät katsojat, Lumia joutui yllättäen ruoskinnan kohteeksi, joten tämä menee mielenkiintoiseksi. Rehtori on katsonut, että siellä on joku tarve tähän. En osaa vastata tähän, en ole rehtori. Sen verta vielä kysyisin kaupunginjohtajalta tämmöistä asiaa, että kun tämä nyt ei ole mielenosoitus ja ne ovet on oikeasti lukos. Kotista on tullut tiedolta ja varmaan on sinullekin tullut. Niin onko tämä nyt sitten niin kuin rasismia meitä kohtaan, jotka halutaan tutustua kouluun? Eikö tämä ajaa selvää rasismia? Ei ole mitään rasismia, jos rehtori turvaa koulunkäynnin turvallisuuden koulun alueelle, eikä koulun rakennukseen ole asiaa koulupäivänä muuta kuin koululaisilla ja opettajilla. Se ei ole sellainen yleinen alue, minne voi mennä. Tänne voi tulla, tänne urheilukentälle voi tulla. Anteeksi, kun sä puhuit, että rehtorit kertoo ja avoimesti tiedotetaan, niin mitä kohta, kun Nahkalan rehtorilta on tullut viesti, että sosiaalisessa mediassa on esitetty uhkauksia, jotain koulua kohtaan, mutta kukaan ei kerro mitä uhkauksia, niin mikä avoin tiedotus se on? Eli meille kerrotaan, että on uhattu, mutta kukaan ei kerro, ketä on uhattu, mitä on uhattu tai miten on uhattu. Missä siinä kohdassa on se avoin tiedotus? En tiedä. Kukaan ei ole uhannut minun tietääkseni mitään koulua, mutta se, että jos rehtorilla on tämmöinen tieto, niin hänen pitää se kertoa. En tiedä. No jos jotakin koulua uhattaisiin ihan oikeasti, niin kyllä minulla olisi tieto siitä, mutta sellaista ei ole tullut. No niin, nyt Lumia jää siihen ja varmiiksi. Tuskin ne takalukossa ne ovet on. Tuskinpa ne takalukossa ovat, mutta minä en tiedä sitä lukotilannetta, rehtori tietää, mutta jos näin on tehty, niin siihen on perustelu ja... Niin, mutta ei niin nopeaa pääse, jos tullaan vaikka tunnipalo tai joku koulutilanne. No, sitä. Sehän on nämä sankarit niiden kanssa. Kyllä. Rehtori vastaa koulun turvallisuudesta. Ja voihan muistaa, tämä on meidän entinen kaupunginjohtaja. Niin ei siihen voi puuttua. Eli Vaasan. En minä näe tässä tilanteessa mitään uhkaa. Mä olen täällä paikalla ja... No onko se nyt... Mä en sano, että jos te käytätte nimeä joukkovoiman osoitus, niin se on sitten se. Hyvä on, en riitele siitä. Mä otan pienen puheenvuoron tässä kaupunginjohtajan, kun on vieressäni. Mulla on täällä tämmönen äidin kertomaa. Tää on tämmönen äiti, joka ei valehtele, ei varmasti valehtele. Tyttären kaveri tullut Oulusta junalla ja asemalla tullut verinen mies vastaan huutaen, auta mua. Ja mamu puukon kanssa, eli ainakin yhtä puukotettu pahasti. Mamu juossut myös tämän kaverin perässä, mutta onneksi päässyt pakoon. Poliisi saanut kiinni puukottajan. Pikkusen on nyt tyttö sokissa tapahtuneesta, että nyt se sitten alkaa Kauhavallakin. Ja tämä on eilen julkaistu. Onko poliiseja autolla, niin voisiko he tulla kertomaan tästä tarinasta jotakin? No avoimuutta! Avoimuutta! No niin. Jalkautukaa sieltä! No niin. Minä voisin vielä esittää kaupunginjohtajalle kysymyksen, että olette medialle kertoneet, kuinka te olette huolissanne meistä vanhemmista, että minkälaisen mahdollisen uhan me aiheutamme, mutta kuitenkaan te ette ole kysyneet tai missään kohtaa kertoneet sitä medialle, että miksi me ollaan huolestuneita.
Mikä on se funktio sille, että tämmöistä asiaa ei ole, te ette ole kertaakaan maininnut tästä asiasta. Muutaman tunnin välein ilmoitatte, että kuinka me olemme vaarallisia omille lapsille. Nyt mennään aika lailla asian viereen. Kukaan ei ole sanonut, että vanhemmat ovat vaarallisia omille lapsilleen. Ja en minä osaa kertoa paremmin kuin te itse, mistä te olette huolissanne. Siksihän minä olen täällä. Mutta kertokaa itse, mistä te olette huolissanne. Ei mun tarvitse teitä tulkita. Eikä kaupunki ole vähätellyt sitä. Me olemme kertoneet, että koululaisten turvallisuus taataan kaikissa olosuhteissa. Se on kaupungin tehtävä. Ja viime kädessä rehtorin tehtävä, joka sitä vastaa koulussa. Mitä Kauhavan kaupunki aikoo tehdä asialle, että pitääkö mun kavereitten olla tuolla pelossaan tuolla koulussa muiden maahanmuuttajien kanssa? Nyt on semmoinen tilanne, että huudetaan poliisia kertomaan asioista todellisuutta. Voiko jompikumpi poliiseista tulla? Kiitos. Tuskinpa poliiseilla on lupa tulla tuolta, että tuskinpa ne tulee, vaikka ne kuinka huutaisi. Ei rivipoliisi saa ottaa tällaisessa kantaa. Mitä Kauhavan kaupunki aikoo tehdä asialle noiden maahanmuuttajien kanssa? Että pitääkö mun kavereitten peljätä mennä kouluun, kun siellä on muita maahanmuuttajia, joista ei tiedetä niiden taustoista, niiden ikää, että mitä ne aikoo tehdä seuraavaksi? Että tämmönen kysymys vaan tuli mieleen. Mä voisin yleistää niin, että eihän kukaan tiedä, mitä seuraavaksi tapahtuu tai mitä jossakin tulee vastaan. Ei sitä voi tietää, mutta se, että lain ja opetushallituksen ohjeiden mukaan turvapaikanhakijoita koulutetaan samoissa kouluissa kuin muitakin, mutta turvallisuus pitää taata. Kuuntelijoille tiedoksi, tässä on Vaasan entinen kaupunginjohtaja Lumio, joka on nykyään Kauhavan kaupunginjohtaja. Hän joutuu täällä nyt vähän niin kuin ruoskinnan kohteeksi. Sinänsä urheallinen teko, että hän tuli tänne ylipäätänsä, mutta nyt hän ei päässyt tuolta pois. Hän joutuu vastaamaan ihmisten kysymyksiä. Hänhän on se oikea henkilö, jolle kysymykset esitetään. No, tässä on lainsäädäntö ja ohjeet, mitä myös Kauhavalla pitää noudattaa. Ei täysikäisiä kouluteta peruskoulussa. Ei täysikäisiä kouluteta, kun ei edes tiedä niiden ikää. Ei ole Kauhavalla. Minusta ei kuulu. Lentosotakoululla olisi varmasti aika hyvät luokkatilat. Että miksei näitä sitten niin kuin panna sinne, että olisi, kaikilla olisi niin kuin rauha. Heillä olisi rauha opiskella ihan suomen kieltä. Normaalisti hitaasti. Lumio taisi lähteä. Ja suomalaiset lapset saisi opiskella sitten taas ihan omalla, niin kuin, ettei toiset ole hitaampia. Tämä nyt oikein meni niin kuin jakeluun, että miksei sitä lentosetakoulua voida käyttää yleisenä opiskelupaikkana näille turvapaikanhakijoille? Se teki vissiin nyt Lumiot ja lähti. Vastaako kaupunginjohtaja vai ei? Ei näköjään halua vastata. Suomalaisten koulurauha tulee turvata.
ja että heidän vastuullaan ei jätettäisi turvapaikanhakijoiden ja pakolaisten kotouttamista. Onko tällaiselle tekstin mukaisesta väitteestä, tai kysytään niin paljon, että onko tällaisessa tekstin mukaisessa väitteessä niin kuin, teidän mielestä mitä mieltä? Meillä on lainsäädäntö ja opetusuudelliset ohjeet, jotka lähtevät siitä, että maahanmuuttajia koulutuksessa on suomalaislapsia. Toivoisin, että kaupunginjohtaja tulee tänne vastailemaan kysymykseen hyvinkin avoimesti ja lopettaa vanhempien vähättelyyn. Julkisuudessa myös vaadittiin, että koulu ja kaupunkia, että he jollain tavalla lopettaisivat tämmöisen niin kuin valheellisen tiedon levittämisen, niin onko teillä tietoa, että mihin tällä valheellisuudella mahdetaan viitata? En ymmärrä, mistä valheellisesta tiedosta on kysymys. Rehtorit ja sivistysjohtaja on tiedottanut koulun asiasta hyvin nopeasti ja asiallisesti. Ollaanko me kaupunkilaiset ja kuntalaiset täällä palvelemassa kaupunginjohtaja Lumiota vai onko Lumio meidän palvelussa? Voi voimakkaan tällaisen kun täältä joukolta täällä, no mitä sen pitää olla? Hyvin, voi sanoa, no otetaan tää kohta pois, sitten me aletaan uudestaan. Te olette saaneet tässä täältä joukolta hyvin tämmöisiä voimakkaita. Hyvät paikanolijat, 9 minuuttia sitten tuli Helsingin Sanomien uutinen, jonka voitte itse käydä lukemassa. Eduskuntatalon edessä ambulansseja ja poliisiauto. Poliisi sai hälytyksen puukotuksesta. Helsingin poliisi kertoo, että poliisille on tullut hälytys puukotuksesta. Eduskuntatalon edessä on 3 ambulanssia ja 3 poliisiautoa. Helsingin poliisi kertoo, että poliisille on tullut hälytys puukotuksesta. Poliisi päivittää tietoja tilanteesta. Yksi ambulanssista lähti juuri eduskuntatalon edestä hälytysajossa. Eduskunnan turvallisuusjohtaja Jukka Savolan tietojen mukaan 2 maahanmuuttajataustaista henkilöä on vahingoittanut itseään tai toisiaan. Se, että joku maahanmuuttajataustainen henkilö tuo puukon kouluun ja kaupunginjohtaja täällä sanoo, että no, mutta mitään ei tapahtunut. Mikä oli se tekoväline Turussa, kun 2 ihmistä kuoli, 8 haavoittui, 1 halvaantui elinikäisesti pyörätuoliin? Nyt kaupunginjohtajan kannattaisi alkaa miettiä semmoisia toimenpiteitä, millä tavalla tästä kaupungista tulisi turvallisempi paikka ja millä tavalla ehkä järjesteltäisiin uudelleen sitä, että ketkä on perusopetukseen valmentavassa opetuksessa peruskoulun parissa. Koska se, että täällä puukot maahanmuuttajien kädessä on, niin se ei ole kyllä mikään turvallinen asia enää tässä Suomen maassa. Aina on kyllä näin. Kun alkaa tapahtumaan, niin sitten tapahtuu. Ja kun se oli puukko, niitä täytyy vielä lisää, mutta kohta tulee niitä tai muitakin vielä vakavempia. Joo, ja jokainen voi miettiä ihan siellä omassa päässään, että kunta kuuluu kuntalaisiin. Mistä tämä on katsottavissa? Ja kunta on kuntalaisia varten. Onko oikein, että SPR, Migri ja muutama bisnesmies saa tuhota koko kaupungin, lasten tulevaisuuden, herättää pelkoa täällä? Mun mielestä vastaus on ehdoton ei. Mistä sä oot niin tutun näköinen? Mistä sä kuvaat? Tajulle ja Oikean Media ja Alfalle. Mä olen Hannele Alhamsau ja sieltä Turusta ja halusin sen verran tulla tähän sanomaan, mitä mediassa on. Esimerkiksi oliko Turun Sanomat kirjoitti, että Turussa tilanne on rauhallinen ja rauhoittunut. Että onhan se tämä valheellisen mielikuvan luominen, että onhan se niin kuin ulkoisesti rauhoittunut. Siellä kaupunki näyttää samanlaiselta, mutta mikä siellä on jäänyt huomioimatta on tämä, että siellä on ihmisellä todellinen pelko. Se tapahtuisi niin lähellä. Totta kai se koskettaa koko Suomea. Ja myöskin tämä, mikä lasten voimakas pelko, että siellä tämän terrori-iskun jälkeen lapset teki koulussa tämmöistä tunnella, ne avoi ikkunoita, jotta ne pääsee hyppäämään ikkunasta ulos turvaan, kun tappaja tulee sisälle. Et somemaailma on semmoinen, että lapsilla silloin, kun se tapahtuisi tämä hyvin ruuhkaisen aikaa, siellä oli moni tuttuja lapsia, ihmisiä kulkenut sieltä läheltä, pienilläkin lapsilla Facebook-viestit ja videot, kaikki liikkuu nopeasti, lähetetään viesteinä toisille. Niin se on aiheuttanut mieletöntä pelkoa ja tämä on niin kuin ihan järjetön tämä tilanne.
edellä näissä kouluissa on vastannut näitä valmistavia luokkia, missä tosiaan voi olla näitä, tai on taatusti näitä ikänsä valehdelleita miehiä, joiden tausteista ei tiennetä mitään. Lapset ymmärtää sen, varsinkin pienillä lapsilla on vaikea käsitellä tämmöisiä asioita. Ja sitä pelkoa ei ole todellakaan huomioitu riittävästi siellä. Et lapsilla on erittäin voimakas pelko käydä koulua. Siellä on lapsia, kun ei seuraavana päivänä uskaltanut mennä kouluun. Säikäytetään kaikesta. Ja se on hirvittävä tilanne lapsille, kun he käy koulua sillä ajatuksella, että onko siellä käytävällä tapaa. Mitä tapahtuu, kun sinne menee joku käytäville, millä ne lapset pääsee turvaan. Et se on järkyttävää, lapset lähtee jatkuvasti pelätön henkosukolle kouluun. Kiitos. Kaupunginjohtaja Lumio, tulisitko tänne sieltä poliisiauton tyköistä, kun kerkiät? No mitäs mieltä Impivaara on tästä Lumio? Kyllä se tuli ruoskituksi, mutta selvisikö se ruoskinnalta? No, se, että sitä tehtiin niin naurunaalia, koska se, että se on aika törkeää, että suusta suolataan sellaista sössöä, että suurimpia turvallisuus uhkia on pyörällä ajellut sun muut. Olisi kaikille turvallisempaa, jos vokkien hyppäilille laitettaisiin sähköistetty piikkilanka-aita. Ei tarvittisi asukkaidenkaan pelätä yläasteikäisiä rasisteja. Ja kun tiedetään, että Viros on näin, siellä on vastaanottokeskuksen mulla on vaan 20, eikö 33. Ne ei pääse sieltä yhtään mihinkään. Ne ei pääse kaupunkilaisten joukkoon hortoilemahan eikä peljättelemään ihmisiä. Täällä Suomessa on aivan mieletön tilanne, kun niiden annetaan ihmisten joukossa vielä lasten joukossa. No Lumio tuli tuohon takaisin, että se tulee kohta puhumaan näköjään. Mä menen sinne. Eikä tällaista olisi tehty vaikka 60-luvulla, silloin kun minä olen ollut koulussa ja lapsi. Se olisi ollut täysin mahdoton tilanne, että sinne olisi viety ulkomaalaisia rikollisia ja sotilahia, jotka on ulkomaalta. Joo, Lumi on tuossa vieressä, että varmaan me saadaan kohta Lumi on kertomaan jotain. Nämä sotapakolaiset, ne tarkoittaa sitä, että ne on sotaa painoisia miehiä, saa nähdä radiolaatuisen nyt seuraavassa, mutta sinänsä nosta hattua Lumiolle, että se tulee ylipäätänsä. Suomeen tänne. Ne on jättänyt sinne perheensä, vaimonsa ja lapsensa. Tai sitten on sellaisia kloppia, jotka on tullut tänne seikkailemahan. Ja sitten näitä terroristijärjestöjen jäseniä, jotka on tullut tänne häiriköimähän, panemahan ranttaliksi. Ja niiden annetaan olla rauhassa ja viedähän ne vielä otetaan kouluihin. Että sen pitää nyt kaupunginjohtajien ja poliisienkin ymmärtää tämän, että tilanne on täysin mieletön. Että lapset pannahan niitä pelkäämään ja niiden pitäisi integroitua lasten avulla, suomalaisten tyttöjen avulla. Suomalaisten tyttöjen pitäisi olla niiden ystäviä. Minä sanon, että suomalaiset tytöt ei tarvitse tuon tapaisia ystäviä ollenkaan. Tästä on tulossa tapa, että mä tuun tähän mikin eteen, mutta Iltalehdessä
on niin juttu, jonka on kertonut kunnanjohtaja Markku Lumio. Hänen mukaansa ei voida sanoa levottomuukseksi. Siellä on ollut nujakka maahanmuuttajaoppilaiden välillä Alahärmässä. Käsittääkseni ne kävi ihan jonkun pohjalaisen tytön päälle ja pojan päälle. Ja eilen otettiin puukko pois ilman mitään uhkatilannetta. Sellaisia tilanteita joskus on, joo, hei, että opettaja joutuu ottamaan puukon pois. Pojilla niitä puukkopitäjissä on, mutta mitään vaaratilannetta ei ole. Olen juuri menossa Alahärmään ottamaan tilanteesta selvää, sanoo kunnanjohtaja Markku Lumio. Eli puhdasta valehtelua. Uskomatonta. Valehtelija! Teidän sanomana, siellä on ollut nujakka maahanmuuttajaoppilaiden välillä. Tulkaa vastaamaan tähän. Siihen osaa joku muu vastata paremmin, ketä siellä nyt oli siinä nujakassa mukana. Mutta nyt viimeiseksi, ennen kuin lähden seuraavaan tilaisuuteen. Kuunnelkaa nyt, erityisesti Tuija Takala. Eilinen tilanne, mihin täällä viitattiin. Poliisin kertoman mukaan. Joku mies oli loukkaantunut aseman lähellä. Hakenut, mennyt taksille, lähtenyt siitä terveyskeskukseen. Lähistöllä oli liikkunut myös maahanmuuttajia, mutta mitään puukotusta Kauhavan aseman lähistöllä ei eilen ole ollut. No niin, tämä on poliisin kertomaa. Minä en ollut paikalla, mutta luotan poliisiin. Ja nyt lähden täältä seuraavaan tilaisuuteen. Itse sä oot valehdellut kekkäsiä, on saatana tapellut. Voit sä nyt vittu yhteen kysymykseen vastata? No siitä voi kysyä paremmin, mut ketkä on paikalla. No mitä vittua sä teet täällä lähtöllä? Nyt Lumion on syytä lähteä, muuten sen käy huonosti. Muuten nosta hattua, että Lumio tuli tänne. Ei ole mikään helppo tulla tämmösen, nythän täällä on 100 henkeä, niin 100-päisen joukon keskelle. Sen verran vielä jäin ihmettelemään tuota lausuntoa tuosta asematapahtumasta, että jos siellä on tämmöinen ollut, niin miksei siitä ole edes ollut mitään lehdessä. Yleensä kaikki on lehdessä, mutta ei sanaakaan tuosta. Mä en usko tuota kaupunginjohtajan sanomaa. Niin juu, kuulemma, että kun poliisi ei ole vahvistanut, no poliisi on sanonut, että heilläkin on pomosa. Joo, että lehti ei voi uutisoida niin kauan, kun se on huhuna. Et kun poliisi ei vahvista, niin silloin lehtikään ei voi kirjoittaa mitään. Ja poliisi on kuulemma kommentoinut, että heillä on pomosa. Tulkaa nyt puhumaan. Tää on niin tylsää rupee oleen, kun ei kukaan puhu mitään. No joo, tuupa toisen kerran tähän mikrofonin ääreen, en malttanut. Täällähän on käynyt meillä nyt sitten virkamiehet kertomassa oman kantansa ja kyllä minua otti henkilökohtaisesti hiukan silmään ja korvaan, että kun täällä vanhemmat kyselivät näitä kysymyksiä, niin mitään ei tiedetty. Ja tuo Ilta-Sanomien juttu nyt sitten paljastaa tällaisen mielenkiintoisen tilanteen, että jos kaveri on sanonut kerta näin, että täällä puukkopitäjässä meillä pojilla ja tytöillä niitä puukkoja on, mutta mitään uhkatilanteita niistä ei niin kuin synny, niin lähtökohtaisesti katsoisin kyllä melko vastuuttomaksi aikuisen miehen suusta tällaisen tekstin, että jos opettajat joutuvat puukkoja poistelemaan koulussa, sen minäkin tiedän, että kyllä niin kuin Alahärmäässä ja Kauhavalla puukkoa osataan käyttää, mutta se on yleensä tuommoinen vuoluväline. Ja siinä vaiheessa, kun se rupeaa olemaan sellaisilla henkilöillä, jotka ei sen vuolemisesta ymmärrä mitään, niin kyllä se menee vaaratilanteeksi. En tänään tämän enempää, mutta kyllä kaupunginjohtaja nyt tässä kohtaa mielestäni pikkasen jäi sanattomaksi ja ei kyllä antanut mielestäni niitä vastauksia,
kuntalaisille ja kaupunkilaisille, joita olisi kyllä niin kuin aikuisen miehen ollut minun mielestäni syytä antaa. Eikö näitä asioita voisi sanoa, oli nyt sitten kunnanjohtaja tai virkamies tai mikä tahansa, niin suoraan, että meillä on ongelma, poistetaan se ongelma. Näin se vaan menee. No tämä nyt menee kyllä taas aiheen vierestä, mutta mä oon ihmetellyt tätä, että kun varusmiehille sanotaan, että ei saa enää kulkea niissä armeijan vaatteissa. Se on vaarallista. Miksi se on vaarallista kulkea armeijan vaatteissa? Ja pimeällä vielä tai missä tahansa. Ja naisetkin. Että se on aika hullua nykypäivänä, että ihmiset ei voi kulkea enää niin kuin Suomen sotilaat omissa kampeissa. Ja sama on Niisalon varuskunnassa, kun siinä on sijoitettuna turvapaikanhakijoita ihan varuskunnan liepeille. Niin siellä on sotilaskoti, niin se on nämä maahanmuuttajahakijat on vallannut sen, raavaat miehet. Ne pelaa biljardia, ne on kaikki laitteet ja koneet vallottanut siellä. Meidän suomalaiset pojat ja tytöt tulee mettästä kaatosatees, niin ne vaan kattelee. Siellä ei ole mitään vuoroja jaettuna. Että tämä on jotenkin niin kuin ihan hullua tämä touhu nykypäivänä. Ihan oikeasti, niin mun mielestä, että kun kielletään, että sanotaan, että varusmies ei voi kulkea enää omissa vaatteissa, armeijan vaatteissa, se rupeaa vaarallista. Ja poliisiasemilla on nykyään kaikilla aseet. On tullut määräys. Olit sitten tutkija, joka on ihan omissa vaatteissa sisällä, tai mikä tahansa, niin sun pitää kantaa asetta vyöllä. Ja se on tullut ihan pari kuukautta sitten se käsky, jos nyt oikein muistaa sen, mutta ei ole pitkä aika. Mä oon vaan mummu. Mulla on kaksi hyvin rakasta lapsellasta tuossa koulussa. Mä oon aina pitänyt itteeni hyvin suvatsväisenä. Ymmärtäisin, jos tännekin tulisi jotakin ulkomaalaisia lapsia meidän lasten joukkoon. Mutta en voi ymmärtää aikuisia miehiä tuonne kouluun meidän pienten lasten kanssa. Niiden paikka ei ole siellä. Se oli siinä mun mielipite. Eli tässä on nyt Kauhavan koululaitos vissiin tehnyt jonkun mokan ja ottanut aikuisia miehiä lasten sekaan. Ja kun näitä aikuisia miehiä tulee maasta, jossa pedofiilia on sallittu, niin huonosti on siinä käynyt. Tuli täältä mulle viesti Alahärmän koulua koskien lukion puolelta. Erästä 18-vuotiaan kyseessä koulussa lukion puolella. Tämän 18-vuotiaan pojan koulu päättyisi tänään kello 13, mutta koulu on kieltänyt ketään poistumasta sisätiloista ennen kello 14. Ulos ei saa mennä edes ruokatunnilla, ei edes täysi-ikäiset. Tänään on myös koulussa toitotettu, ettei koulun sisäisistä asioista saa puhua kenellekään. Jokaisella ovella on myös vartiointi. Käytännössä nämä oppilaat ovat koulussa vankeina kello 14 saakka, myös ne täysi-ikäiset oppilaat. Sieltä tuli hieno kommentti, että pitäisikö käydä vapauttamassa ne. Mutta nyt tässä alkaa kyllä ymmärtää pikkuhiljaa näiden oppilaiden vanhempien ja isovanhempien. Täällähän on vaan oikeastaan isovanhempia, kun vanhemmat on töissä. Täällä sanotaan tosi hyvin, että vapauden riisto on kyseessä. No kyllä se vähän siihen liippaa, koska aikuisia ihmisiä pidetään lukkojen takana. Sitten täällä sanotaan, että vanhemmat tekemään ilmoitusta poliisi on paikalla vapauden riistosta, koska nyt on viety vapaus lapsilta tai aikuisilta ihmisiltä. No
aikoo mennä poliisin kanssa juttelemaan. Sinne menen kyllä. Tuli tämmöinen tieto, että opettaja on saattanut lapsia pois koulusta. Sitten on ollut lelupäivä. Jotakin, koska ei voi mennä pihalle. Eikös tänä päivänä niin kuin meidän yhteiskunnassa lait ole sellaiset, että kun jos vapauden riisto tehdään, eli täysikäinen... Tuntaako joku Tapio, että voisi viedä tän sinne? ...vartijoiden toimesta, niin siihen täytyy olla joku... Ymmärtäisin, että virkavallan taholta joku näkemys. No. Tietenkin tiedän, että tämä kysymys pitäisi kyllä esittää tuonne yläkertaan. Että ihan vaan, mutta ajattelin, että onko partiolla mitään tietoa tuosta? No ei ole enempää tietoa. Varmaan se liittyy sitten tähän, on tämä tilaisuus ja sitten tätä varuuden maksimointia, että siellä on tuossa tämmöinen koulu. Reagoinut. Niin, sillä lailla. Joo. Eli tässä heti lähti yksi kyselemään poliisilta suoraan tästä asiasta, kun kyseessä näytti olevan jopa vapauden riisto, kun oppilaat on lukittu kouluun. Esimerkiksi joku oppilas soittaisi, vaikka 18-vuotias, että minua pidetään väkisin jossain sisätiloissa joku partainen mies, niin lähtökohtaisesti poliisinhan tulisi reagoida. No joo, alkaahan se haittaa. Joo, mutta tällainen puhelu jos tulisi esimerkiksi vaikka hälytyskeskukseen. Olisiko siinä myös vaara, että kenties joku niistä oppilasta saattaisi tulla tänne katsomaan tätä tilaisuutta? Ja minä esittäisin Suomen poliisille. Se varmaan on koulussa. Niin, varmaan koulussa sitten ollaan tämmöinen. Saako Annika poliisi ottaa kuvata sisälle? Joo. Ja omiaan. Ja he ovat pahoja ja varmasti he ovat meidän kanssaan monessa asiassa samaa mieltä. Ei ole jos. Mutta hyvin kerrät kertoa. Kiitoksia heille siitä. Eli kun tuossa tuli puheeksi tuo asia, että nyt niin tuossa koulussa, joka muuten on noitten talojen takana, niin moni oppilas pääsee kello 13, mutta siellä tuli määräys, että ette lähde ennen kuin kello 14, kukaan ei saa tulla ulos. On mahdollista, että se on tullut tämän tilaisuuden takia, mikä täällä nyt on menossa, mutta siinähän mennään aika lähelle jo vapauden riistosta. Jos tämä tieto on tullut yllättäen, monella koululaisilla on saattanut olla jotain menoja, kitaratunteja, soittotunteja, mitä tahansa sen jälkeen. On vielä sen verran ääniset Kauhavan torilla 14.10. kello 15. perinteinen pohjalainen torikokous. Siellä on myöskin tämmöinen speakers corner, eli puhujain nurkkaus, jossa sana on vapaa. Kahvitarjoilua, makkaratarjoilua, tervetuloa. Nyt täältä näyttää väki pikkuhiljaa jo lähtevän. Ja jos ette ole vielä käynyt allekirjoittamassa tuota vetoomusta, niin käykää kirjoittamassa tuossa kioskin nurkalla. Kaikki lämpimästi tervetulleita sinne Kauhavalle. Tavataan 14.10. kello 15. Sika ei ole tällä kertaa tarjolla. Se on tuossa noin. Joo, vasemmassa kulmassa. No mitäs yleisö sanoo? Haluatteko lähetystä sitten tuolta kaupunkiin? Joo, väki rupeaa tässä tosiaan nyt lähtemään. Ja mitähän mä sanoisin? Olisikohan täällä ollut 200 tai 300 henkilöä siinä ja siinä suunnilleen, niin eli kyllä tää keräs aika paljon, 200 mä arvioin vissiin tuossa alussa ja jo se ylittyi. Ja tämähän ei ollut edes mikään mielenosoitus, vaan tämä oli ainoastaan joukkovoiman näyttö. Ja en tiedä mitä täällä on käytetty kutsuna, mä itse luin tästä Facebookista. Jos sopii, niin mä laitan hetkeksi aikaa pausaa. Et sillai. Älkää kadotko mihinkään. Ja mulla on työvuoro tänään vielä, mun pitää olla 4 jo valmistautunut töihin. Kello on 2, mun pitää viimeistään täältä lähteä. Tässä kello on. Se on 2:20. Että tällainen impivaarakin näytti lopettavan tuossa lähetyksensä. Ja pitää taukoa.
Juu, ja naiset puuteroi nenänsä. Aivan, aivan, joo. No joo, mutta se voi olla, että mäkin lopetan. Onko kenellään vielä mitään sanottavaa? Vasemmassa alakulmassa. Joo, kiitos. Me vaan kuvataan, ei me tässä muuta asiaa tehdä, mutta tää oli... Tässä on odotettu, että tulisi joku tällainen joukkotapahtuminen, kun meillä oli nyt kaksi striimaria valmiina. Onneksi tästä tiedotettiin niin aikaisin, että mä sain työvuoron tuuraajan. Mä otin palkatonta vapaata sen takia, eli mä maksan tästä nyt päiväpalkan verran. Tosin on mulla 2 tuntia töitä illalla vielä. Että toivottavasti tämä nyt oli se väärti. Media täällä oli kyllä hyvin. Semmoisia ihan julkisia kameran käyttäjiä täällä oli noin 10 ja sitten tämmöisiä samanlaisia striimareita kuin minä, niin noin 10. Ja tietysti jokaisella oli oma kännykkänsä, että kyllähän se parin sataan kännykkään sitten tuli jotain. Ja Impivaara lopetti tuossa kans oman, tai pitää taukoa nyt omassa striimissänsä ja mä joudun tästä lähtemään. Katsotaan tässä vielä näitä lopputunnelmia, kun saatiin. Tähän näytti, että tämä loppuu tämä virta kesken. Mä jouduin autosta hakemaan toisen kaapelin. En tiedä, mikä tuohon edelliseen kaapeliin oli tullut, mutta näköjään se nyt toimii tällä kaapelilla. Muuten virta olisi loppunut ajat sitten. Tästä ruvetaan houkuttelemaan ihmisiä vielä kahville ja pistetään pillit pussiin ja kyllähän meidän osalta varmaan ainakin rupeaa striimi hiljalleen riittämään. Joo, hyvin täältä näköjään jengikin. Joo. Lähtee hyvin pian. No kahdeltahan tää piti olla pois, niin alkoi ajallaan ja loppuu ajallaan, niin se kertoo myös, että on paljon järkiä ihmisiä liikenteessä. Se on aina huono vaihtoehto, että ollaan 2 tuntia etuajassa riehumassa ja ollaan 2 tuntia vielä jälkeen, niin sitten niitä rajoitetaan sitä mielenilmaisuoikeutta muuallakin päin Suomeen. Saako mainostaa? Saa. Katsokaa vaasalaisia YouTube-kanavaa. Mä oon striimannut 2 tuntia täällä. Eli vaasalaisia. Vaasalaisia. Ja, joo, kyllä. Ja tästä itse asiassa tuli varmaan aika moneltakin striimiä. Joo. Suoraan livenä Facebook. Joo, Facebook Live on ollut tarjolla ja... Yritin VK, mutta mä en saanut niin liveä sitten. Jotain poliitikon tynkääkin tekemässä ja... Vaikka ei ole paljon ollut tarvetta, mikä on erittäin hyvä. Mauri taisi jo keretäkin poistua paikalta, olisi vielä hetki voinut lupatella, mutta meni vähän kiireet ristiin tässä, mutta on Maurille terveisiä ja se pistää joku toinen päivä kahvikupin ääressä vähän rauhallisemmissa merkeissä. Ja paljon hienoja ihmisiä ja kyllä täälläkin on näköjään ihmisiä, jotka on meidät jossain. Joo, kyllä. Jep. Ja hyvin aktiivisesti kattelee teidän striimejä. Joo, niin. Mä oon ollut monella teidän automatkalla mukana. Joo, ne on aika tylsiä matkoja, niissä ei juuri näy kuin takaikkuna ja rumana. No, en mä nyt... On siellä yksi kaunis. Puhut vain omasta puolestasi. Onpa jopa yhdellä Maidanillakin yksi aamu istunut Tonin kanssa. Niin, taito tulla. Mutta. Pistellään linjat poikki. Tää on varmaan jo 2 tunnin striimi, sulla on vaan vähän reilukin. 2 tuntia 8 minuuttia. Se nyt on vielä semmonen pätkä, että sen ehkä joku jaksaa jälkikäteenkin. 2 tuntia 8 minuuttia ja meillä menee täältä koskee se... 8 tuntia vielä kotiin. No kattokaa se nyt sitten joku 8-9. No joo, tää on tosiaan kans yli 2 tuntia. Sitä ei varmaan jaksa kattoa enää kokonaisena, joten mäkin rupeen pikkuhiljaa lopettelemaan täältä tähän. Ei muuta kuin iloisiin kuulemiin ja näkemiin.